Hyvää huomenta kaikille osallistujille ja tervetuloa mukaan tähän VTT:n järjestämään tilaisuuteen ajankohtaisesta aiheesta, miten pandemiat muuttavat rakennuksia ja niiden käyttöä. Me järjestämme tämän webinaarin yhteistyössä E3-hankkeen ja sisäilmaekosysteemin kanssa. Minun nimeni on Kirsi Kotilainen ja toimin VTT:n älykkään energian ja rakennetun ympäristön tutkimusalueen Solution Sales Leadinä. Ja myös moderoin ja lyhyesti alustan tämän tilaisuuden. YK:n mukaan jopa 90% havaituista COVID-19-tartunnoista on tapahtunut kaupungeissa. Eli pandemian hallinnan kannalta rakennettu ympäristö on todella keskeisessä roolissa. Ja virushan siis leviää tehokkaammin tutkitusti ahtaissa tiloissa, joissa on paljon ihmisiä ja erityisesti jos siellä on heikko ilmanvaihto. Eli sisäilman parantamisen merkityksen painoarvo on kasvanut pandemian aikana huomattavasti, kun tutkimustuloksiakin on kertynyt lisää. Ja kaupungistuminen todellakin on yksi megatrendeistä, joka vaikuttaa monilla tavoin pandemioiden hallintaan ja niiden torjuntaan. Ihmiset pakkautuvat entistä tiiviimmin tuonne kaupunkeihin ja siellä virukset sitten pääsevät paremmin jylläämään. Kaupungistaminen lisäksi toinen iso ehkä asia, jonka voidaan ajatella vaikuttavan pandemian hallintaan ja torjuntaan, on kestävä kehitys, jossa tietysti isoimpana ajurina on ilmastonmuutos. On esimerkiksi pohdittu, että luonnon monimuotoisuuden vähentyminen saattaa jopa vahvistaa pandemioiden vaikutusta tulevaisuudessa. Toisaalta sitten taas pandemian hallinnassa on otettava huomioon myös energiankulutus ja hiilineutraalisuustavoitteet. Esimerkiksi virusten leviämistä kyllä voidaan pienentää paremmalla ilmanvaihdolla, jos lisätään sitä ilmanvaihtoa. Mutta mitkä ovat sitten sen vaikutukset esimerkiksi sähkölaskuun ja energian kulutukseen ja sitä kautta sitten myös päästöihin? Tämäkään ei ole mikään yksinkertainen kysymys. Kolmantena isona trendinä ehkä voisi tässä vaiheessa vielä nostaa digitalisaation. Sillä puolestaan tietysti voi olla hyvinkin positiivisia vaikutuksia pandemian hallintaan, koska dataa voidaan nyt kerätä, sitä voidaan analysoida ja tietoa jakaa hyvinkin nopeasti. Ja tämä lisää tietysti informaatiota ja helpottaa sitten myös päätöksentekoa kaikenlaisissa akuuteissa tilanteissa. Mutta pandemian hallintaan vaikuttaa kyllä monet tekijät kaupunkiympäristössä. Siellä on paljon erilaisia toimijoita, joilla voi olla erilaisia motiiveja. Eli motiiveja esimerkiksi investoida sellaisiin ennaltaehkäiseviin teknologioihin, mitä saatetaan tarvita pandemian hallinnassa tulevaisuudessa. Rakennuksen käyttäjät ovat tietysti keskeisessä roolissa ja heitä ehkä kiinnostaa tietysti oma terveys ja turvallisuus, oli se sitten työympäristö, työrakennus tai sitten koti, mutta myös muut tekijät, niin kuin hyvinvointi ja viihtyvyys kaiken kaikkiaan. Sen sijaan ehkä rakennuksen omistajia taas mietityttävät rakennuksen käyttöasteet ja kuinka operoida sitä rakennusta kustannustehokkaasti. Ja ehkä tällaiset uudet vaikka pandemian hillintään tai torjuntaan liittyvät teknologiat voi sitten olla imagoasioita ja se saattaa vaikuttaa myös siihen kiinnostuneisuuteen investoida pandemian hallintaan vaikka tuolla ilmanvaihtopuolella. Ja sitten tietysti kehittäjät ja rakennuttajat ja muut niin aika pitkälle tietysti joutuvat menemään talous edellä. Mutta ehkä sielläkin voitaisiin ajatella, että kilpailuetua uusien teknologioiden avulla, kustannustehokkaampia teknologioita, tehokkaampia keinoja torjua pandemioita varmasti harkitaan. Mutta eri toimijoiden motiivit tosissaan saattaa olla erilaisia ja sitten tuo hyötyjen arviointi ja niiden osoittaminen on ehkä joskus aika vaikeaa. Ja erityisesti tämä varmasti koskee taloudellisten hyötyjen osoittamista ja myös kannusteita eri toimijoille erityyppisissä ja ikäisissä rakennuksissa. Ja joskus saattaa käydä niin, että se investoinnin tekijä ei olekaan sitten se, joka taloudellisesti hyötyy eniten. Eli myös yhteiskunnan rooli tällaisessa
pandemian hallinnassa on merkittävä ja sitä kautta tarvitaan myös erilaisia säädöksiä ja niiden kehittämistä. Eli jos rakennusten ilmanvaihtoa tulisi kehittää, niin tämä edellyttäisi myös muutoksia sitten rakennusten säädöksiin. Ja sitten herää kysymykset, että mitä voidaan toimijoilta edellyttää nyt ja tulevaisuudessa, ja miten paljon yritysten pitäisi maksaa siitä valmiudesta hallita ja reagoida tällaisiin akuutteihin pandemioihin. Ja toisaalta sitten ehkä positiivisella puolella, että millaisia uusia liiketoimintamalleja tästä voisi sitten syntyä. No sitten kaiken kaikkiaan niin toi varautuminen hengitystieinfektioihin vaikutuksiin on kyettävä jotenkin saavuttamaan vastuullisesti ja tietysti myös kestävän kehityksen mukaisesti. Ja siinäkin mielessä hyvä sisäympäristö pitää saada aikaan siten, ettei energiankulutus ja siitä aiheutuvat sitten päästöt lähde käsistä. Ja kaiken kaikkiaan terveysturvallisuus on noussut vahvemmin esille myös osana vastuullisuutta ja nimenomaan juuri tämän pandemian aikana. Eli rakennusten tulee olla hyvin ajassa kestäviä ja vähäpäästöisiä ja lisäksi niiden täytyy olla terveysturvallisia. Ehkä tuo vahvistuva vastuullisuuskehitys voi vaikuttaa jatkossa siihen, että tämä terveysturvallisuus myös tulee pysymään niin sanotusti agendalla keskustelussa ja ehkäpä myös monet yritykset saattavat kehittää toimintojaan tästäkin näkökulmasta. Eli kaiken kaikkiaan hyvin lyhyesti otettuna katsaus tähän pandemian hallintaan, niin siitä tietysti johtopäätöksenä haluan sanoa, että pandemian hallintaan vaikuttaa hyvin monet tekijät ja sitten myös keinot, mitä tarvitaan, on hyvin moninaisia. Eli rokotteet on tietysti yksittäinen tärkeä torjuntatoimi tällaisessa tilanteessa, mutta myöskin rokotteiden saatavuus ja tehokkuus ja kuinka ne jatkossa sitten ovat käyttökelpoisia, niin on hyvä kysymys, koska uusia pandemioita ja virusmuunnoksia tulee jatkuvasti. Eli siksi niin kuin ehkä yhteiskunnassa tarvitaan erityyppisiä suojautumiskeinoja ja eri kerroksilla, eri tavoin, niin saadaan sitä kokonaisriskiä pienemmäksi. Mutta tänään siis keskitytään rakennettuun ympäristöön ja erityisesti sisäympäristön rooliin tässä pandemian torjunnassa. Ja tässä on meidän päivän ohjelma. Eli tänään tosiaan paneudumme yhdessä eri alojen johtavien asiantuntijoiden kanssa näihin olennaisimpiin pandemian torjuntakeinoihin sisätiloissa. Ja esitellään sitten myös matalalla kynnyksellä käyttöön otettavia teknologisia suojautumiskeinoja. Ja tässä on ohjelma, eli me aloitetaan asiantuntijoiden esityksillä, jotka sitten käsittelee näitä moninaisia asioita, jotka vaikuttavat pandemian hallintaan sisätiloissa. Ja esitysten jälkeen me pidetään paneelikeskustelu, jossa mietitään yhdessä uusia strategioita ja myös ratkaisuja tulevien pandemioiden vaikutusten minimoimiseksi. Ja teillä on myös mahdollisuus esittää kysymyksiä siellä Teams-chatin kautta, ja me poimimme sieltä sitten kysymyksiä tuossa moderoidun keskustelun aikana. Eli esitysten aikana myös voi esittää kysymyksiä, mutta niistä sitten keskustellaan 10.20 alkavassa paneelikeskustelussa. Ja tervetuloa myös kaikille puhujille ja panelisteille. Ja nyt me aloitetaan varsinainen ohjelma, eli ensimmäisenä kehitysjohtaja Miimu Airaksinen SRV:ltä pitää esityksen aiheesta resilienssi ja terveysturvallisuus osana rakennusten elinkaariviisautta. Ole hyvä, Miimu. Joo, kiitoksia oikein paljon ja jaan täällä esitykseni ja kiitos oikein paljon kutsusta. Todella mukava päästä tänne keskustelemaan tosi tärkeästä aiheesta eli resilienssistä ja terveysturvallisuudesta ja miten se pystytään ottamaan huomioon rakennusten elinkaaressa elinkaariviisautena. Me ollaan SRV:llä valittu YK:n 17 kestävän kehityksen tavoitteesta niin 9, joita me nähdään todella tärkeäksi. Ja tässä hyvin näkyykin tietysti tämä ilmastonmuutos ja sen hillitseminen ja varautuminen ja toisaalta vastuullisuus. Ja erityisen tärkeää on näiden pandemioiden kannalta tietysti tämä kestävä kaupunki ja yhteisö, koska kaupungithan on todella tärkeässä roolissa
ei pelkästään 90% covidista, niin kuin me äsken kuultiin, niin tapahdu siellä kaupungeissa, vaan myös innovaatioista, eli siitä toisaalta, josta me voidaan saada sitä uutta kestävää kasvua, niin se syntyy myös kaupungeissa. Sitten tietysti myös ne negatiiviset päästöt syntyvät kaupungeissa, eli kaupungit on kauhean keskeisessä roolissa ratkaisemassa tätä yhtälöä. Miten me sitten nähdään tämä rakennusten rooli ja elinkaariviisaus siellä, niin me käsitellään tätä 3 eri osassa, eli ympäristössä, hyvinvoinnissa ja tulevaisuudessa. Ja aivan kuten tuossa alustuksessa hyvin VTT:ltä tulikin, niin se ympäristöviisaus on tietysti äärimmäisen tärkeä, eli se, että me jätetään päästötön tulevaisuus, käytetään uusiutuvaa energiaa ja vastuullisesti materiaaleja. Ja tämä on tietysti meille erityisesti niin kuin rakennusteollisuutena todella niin kuin tärkeä asia. Ihmisillähän me sitten tietysti niin kuin rakennetaan näitä rakennuksia, sen takia hyvät sisäolosuhteet, terveelliset ja turvalliset olosuhteet ja viihtyvät, miellyttävät olosuhteet on todella niin kuin keskiössä. Ja siihen liittyy hyvin niin kuin tärkeästi myös tämä luonnon monimuotoisuus. Sen on todella monissa tutkimuksissa, niin se luontoyhteys tuo sitä hyvinvointia. Ja sitten tietysti luonto on myös äärimmäisen tärkeä sen takia, että se lisää sitä biodiversiteettiä. Ja ehkä meillä rakentamisessa tässä on erityinen vastuu, koska me rakennetaan aika usein myös uusia asuinalueita, eli siellä on sitä olemassa olevaa biodiversiteettiä, jota sitten osa joudutaan poistamaan niiden rakennusten alta, ja miten me tuodaan ja rikastetaan sitä sitten, ja säilytetään mahdollisimman paljon sitä olemassa olevaa diversiteettiä. Ja sitten on tietysti se tulevaisuus, eli miten me ollaan resilienssejä ja pystytään reagoimaan muuttuviin olosuhteisiin siellä tulevaisuudessa. Pystytään tuomaan ja pitämään sinne hyviä olosuhteita, pystytään toisaalta muuntumaan erilaisiin olosuhteisiin, ulkoisiin muutoksiin tai toisilta niihin ihmisten preferensseihin, miten ne haluavat käyttää sitä rakennusta. Ja miten tämä kaikki tehtäisiin ennustettavasti, ettei tulisi sellaisia isoja shokkeja, vaan pystyttäisiin turvaamaan sitä hyvää arkea ja tasaista arkea. Miksi erityisesti tämä resilienssi näkyy meillä niin voimakkaasti, niin on tietysti se, että kun me rakennetaan niitä rakennuksia, niin ne on pitkäikäisiä. Ne, joita meillä on tällä hetkellä suunnittelupöydällä tai kuokkamaassa, niin niitä rakennuksiahan käyttää ne ihmiset, jotka ei ole vielä välttämättä edes syntyneet. Eli rakennukset kestää kymmeniä vuosia, satoja vuosia, toivottavasti useita satoja vuosia. Tämä on tietysti äärimmäisen tärkeä ihan niin kuin lukujen valossa. Rakennus- ja kiinteistösala niin vastaa Suomenkin investoinneista, niin 60% investoinneista tehdään tällä alalla, eli se on todella niin kuin iso ala. Energia ja päästöt on monta kertaa tietysti kuullut, että me ollaan sielläkin merkittävä tekijä. Ja erityisen iso asia on myös se, että raaka-aineista 50% käytetään rakennusalalla, eli luonnon raaka-aineista. Ja tämä on todella niin kuin merkittävä osa, suurempi osa kuin mikään muu teollisuuden ala. Eli tässäkin on niin kuin todella tärkeää, että me pystytään olemaan resilienttejä, eli käyttämään myös sitten materiaalia uudestaan. Resilienssikäsitys, niin sehän on hyvin paljon meille jo niin kuin tuttu ja varautumista tehdään jo ilmastonmuutoksen kannalta. Eli siihen niin kuin mietitään jo paljonkin keinoja sekä lyhyellä tähtäimellä että pitkällä tähtäimellä. Tällainen pandemia, niin sitä on kyllä nähty skenaarioissa ja on ollut näitä heikkoja signaaleja ja muuta, mutta siitä huolimatta tavallaan tämä pandemia tuli varmasti meille kaikille uutena ja siihen ei ole tavallaan ollut mitään semmoisia järjestelmiä, joilla me oltaisiin pystytty tai systemaattisesti olisimme jo varautuneet siihen. Ilmastonmuutos on tietysti niin kuin se on aika selvää, että miksi siihen on kiinnitetty niin paljon varautumista ja miksi se itse asiassa näkyy myös riskien hallintana rakentamisessa ja myös kiinteistön omistamisessa. On tietysti se, että sen taloudelliset merkitykset on tiedetty jo hyvin pitkään. Eli pääasiallisesti nämä taloudelliset menetyksethän tulee juuri näistä myrskyistä ja tulvista. Ja koska ne on tämmöisiä äkillisiä sääilmiöitä, niin vakuutusten kattavuus on niistä vain 35%. Eli on tietysti taloudellisesti järkevää varautua tällaisiin isoihin ja vaikuttaviin niin kuin muutoksiin, puhumattakaan tietysti siitä, että miten nämä vaikuttaa ihmisten elämään sitten.
No resilienssistä sitten meidän työmailla, niin tyypillisestihän niin kuin me seurataan hyvin paljon niin kuin tämän ilmastonmuutosta ja tämmöisiä säämuutoksia niin työmailla ja katsotaan erityisesti sitä asennettavuutta ja sääsuojasta niin, että me niin kuin turvataan, että se rakennus ei pääse kastumaan rakennusvaiheessa ja saadaan sinne niin kuin hyvät olosuhteet sitten, kun se pääsee käyttöön. Tämä on semmoinen niin kuin hyvin pitkään ollut jo keskustelussa ja siinä on tullut paljon parannusta. Sitten on tietysti se toinen kestävyys, eli se pitkäaikainen, käytön aikainen kestävyys, eli että me rakennetaan sille sellaisia rakenteita ja myös ylläpidetään niitä rakenteita niin, että ne on toimivia ja terveellisiä ja varmasti siellä myös kaikki järjestelmät toimii siellä sisällä niin, että siellä on hyvä olla. Ja tämä on ehkä meille vielä erityisen niin kuin tärkeä asia, koska me aika monessa meidän kohteessa niin ei pelkästään rakenneta sitä kohdetta, vaan me ollaan myös pitkään siellä 20 vuotta sen rakennuksen elinkaaren aikana ja taataan, että siellä on esimerkiksi niin kuin energia- ja ympäristöolosuhteet kunnossa ja myös, että se sisäilman laatuolosuhde on siellä kunnossa. Eli sen takia nämä resilienssikysymykset on meille äärimmäisen tärkeitä, koska me ollaan hyvin pitkän aikaa mukana siellä rakennuksessa. No, tämä tilojen monikäyttöisyys, niin se ei ole ollut itse asiassa kauhean hyvällä mallilla meillä Suomessa ja täällä näkyy tutkimus, jossa Helsinki näkyy täällä oikealla alakulmassa ja kertoo siitä, että kuinka paljon tyhjiä toimistotiloja on. Eli Helsingissä on hyvin paljon enemmän tyhjiä toimistotiloja kuin muissa eurooppalaisissa kaupungeissa. Ja tämä on itse asiassa monessa muustakin suomalaisessa kaupungissa ja kertoo sitä, että me ei olla oikeastaan pystytty reagoimaan siihen tarpeeseen, joka markkinoilla on tullut, eli on jäänyt sit käyttämättä tiloja, koska ne ei ole vastannut sitten käyttäjien tarpeisiin. Ja tämä on tietysti niin kuin semmoinen niin kuin todella tärkeä asia ollut ihan jo pelkästään sen omaisuuden hallinnan kanssa. Eli meidän pitää pystyä muuntua ja muunnella niitä rakennuksia entistä paremman tulevaisuuden käyttötarkoituksiin. Ja nyt tämä pandemia on itse asiassa entistä enemmän herättänyt siihen, että miten itse asiassa paljon rakennuksia pitäisi pystyä muuttamaan. Kodeissa pitää olla tiloja, jos pitää monta perheenjäsentä pitää Teamsia samaan aikaan ja pitää saada semmoisia tiloja. Ja toisaalta myös työpaikoilla pitää olla semmoista niin kuin muuntuvuutta. Ja nyt erityisesti sitten pandemian aikana myös tämä työpaikat tai ostoskeskukset, niin miten siellä pystytään sitten turvaamaan niitä olosuhteita mahdollisimman niin kuin hyväksi. Talotekniikan merkitys tässä tietysti niin kuin sen niin kuin fyysisen muunneltavuuden lisäksi niin kuin korostuu todella paljon erityisesti pandemian aikana. Ja täällä tietysti niin kuin se ilmamäärä on aivan keskeinen asia, miten niitä ilmamääriä voidaan säätää. Ensinnäkin niin kuin sitä määrää lisätä tai pienentää tarpeen mukaan ja myös sitten seurata, että varmasti se rakennus toimii oikein ja juuri niin kuin on haluttu. Sitten on tietysti toinen asia se, että miten sitä ilmanjakoa voitaisiin tehdä mahdollisimman niin kuin hyväksi. Ja tämä on sitten tietysti niin kuin se semmoinen niin kuin kulmakivi siinä, että jos me jaetaan sitten tiloja erilaisiin osastoihin, niin miten me pystytään niin kuin varautumaan siihen, että myös ilmanjako seuraa, ettei jää tiloja, jos on puutteellinen ilmanvaihto tai muuta tämmöisiä niin kuin ongelmia. Eli se on niin kuin äärimmäisen tärkeä asia. Ja sitten tietysti myös se, että miten se ilma jaetaan. Sekoitetaanko se vai pystytäänkö hyvin niin kuin työntämään laminaarisesti ilmaa, jolloin niin kuin saataisiin mahdollisimman puhdasta ilmanvaihtuvuutta ja mikä olisi se kaikkein paras asia. Tietysti sitten nyt covidin aikana me ollaan opittu se, että ilman puhdistaminen on myös niin kuin äärimmäisen tärkeää. Ja tähän tietysti niin kuin on vaikea varautua silloin niin kuin kokoaikaisesti ja tässä erityisesti sit myös niin kuin täytyy muistaa sitä, että meidän pitää varautua myös siihen, että meillä olisi tämmöisiä mahdollisuutta tuoda esimerkiksi siirreltäviä ilmanpuhdistuksia, tämmöisiä sähkösuodattimia tai HEPA-filttereitä, joka taas tarkoittaa sitä, että meidän täytyy myös varautua siellä tilasuunnittelussa esimerkiksi sähköpistokkeiden sijoittamisen ja miten me saadaan myös tämmöisiä siirrettäviä ilmanpuhdistuksia sijoiteltua niin, että ne toimii siinä tilassa ja pystyy ottamaan sen tilan haltuun niin kuin mahdollisimman hyvin. Niin nämä on sellaisia asioita, joita varmaan aikaisemmin ei ole tultu niin kuin otettua huomioon tässä muuntojoustossa, vaan se muuntojousto on hyvin paljon lähtenyt niin kuin toisenlaisista tilatarpeista.
Sitten tietysti niin kuin pandemiat on herättänyt meitä niin myös miettimään erilaisia pintoja. Yleensä pintojen itsepuhdistuvuus on ajateltu perinteisesti tämmöistä niin kuin ylläpitoa helpottavana ja huoltoa helpottavana asiana, mutta nyt erityisesti se kiinnostus tulee myös sieltä, että millä me pystytään tällä välttämään tai ainakin pienentämään niitä tartuntaketjuja, vaikka tietysti ilmavälitteisissä se ei olekaan ehkä se ensisijainen tartuntapaikka, mutta juuri se, että miten me saataisiin tämmöisiä pintoja, joissa ei sitten niin hyvin virukset ja bakteerit pysyiskään kiinni ja tämmöiset ovenkahvat, hissin painikkeet on erityisesti ehkä se alue, jossa me halutaan, että siinä ei toimisi niin kuin semmoisena alustoina, jotka levittävät niitä pöpöjä. Ja sitten jos tässä on hirveän niin kuin mielenkiintoinen se, että mitä me pystytään oppimaan luonnosta ja tavallaan sitä pintastruktuuria ja materiaalikehittämistä, eli kuinka sieltä pystytään saamaan niin kuin uutta oppia. Tästähän on hienoja tutkimuksiakin olemassa. Talotekniikan merkitys ja erityisesti se älykäs talotekniikka tai säädettävä talotekniikka, niin sen merkitys korostuu. Sen merkitys on itse asiassa ollut jo ennen pandemiaa hyvin niin kuin keskeinen ja paljonhan PTTkin on tehnyt tutkimuksia ennustavista ja tämmöistä adaptatiivista järjestelmistä, jotka mukautuvat esimerkiksi ihmisten lämpöviihtyvyyteen ja näillä on saatu selkeä niin kuin energiansäästöpotentiaalia ja ilman, että niin kuin olosuhteet kärsii, että päinvastoin jopa niin kuin laatua saatu ilman olosuhteita niin kuin parannettua. Ja ihan samalla tavalla niin meillähän on tämmöisessä asiassa paljon potentiaalia myös sitten tämän ilman laadun kannalta, eli miten se ilmanvaihtojärjestelmä toimii, että me yleensäkin saadaan mahdollisimman niin kuin reaaliaikaista tietoa sieltä, että varmasti kaikki tilat ilmanvaihto on niin kuin riittävä siellä. Ja sitten tietysti niin kuin huikea potentiaali tulevaisuudessa, että miten me pystyttäisiin entistä paremmin myös niin kuin monitoroimaan vielä tarkemmin ilmanlaatuasioita. Toistaiseksi tietysti se monitorointi reaaliaikaisesti on vielä osassa ajassa niin kuin haastavaa ilmanlaadullisesti ja siellä sensorit ei ole tavallaan vielä niin kuin riittävän halpoja siihen, että niitä pystyttäisiin laittamaan joka paikkaan. Mutta että painopiste tässä, ja tämä on niin kuin tavallaan mun mielestä hirveän tärkeä asia, että tällä juuri me pystyttäisiin saamaan sitä parempaa ennakointia ja sitä, että me saadaan niin kuin sitä toimivuutta. Onneksi sentään niin tämä pääasia oli se ilman vaihdon säädettävyys ja monitorointi, niin sehän onneksi ja tämmöiset perussuuret niin kuin hiilidioksidipitoisuudet ja lämpötilat, niin nehän on jo nykypäivää ja niitä pystytään tekemään ja hyvinkin kattavasti. Tietysti aina kun me puhutaan monitoroinnista, niin on tärkeää se datamäärä ja nykyisinä meillä on talossa paljon tekniikkaa. Ja meillä on datapisteiden määrä hirveän suuri, se on kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia pisteitä yhdessä rakennuksessa. Ja on tietysti itsestäänselvyyttä, että me tarvitaan konelukemista ja me tarvitaan älykkäitä algoritmeja, että me saadaan niin kuin tolkkua siitä datasta. Pelkkä datahan sinänsä niin kuin ei tee meitä vielä onnelliseksi, vaan meidän pitää jalostaa niin, että me ymmärretään, mitä siellä rakennuksessa tapahtuu. Ja tässä itse asiassa äärimmäisen niin kuin kiinnostavaa, erityisesti niin kuin ennaltaehkäisemisestä ja varautumisesta tämmöisessä resilienssissä on myös se kokonaiskuvan hahmottaminen ja ei pelkästään sen kiinteistön datan yhdistäminen, vaan myös muita ympäröiviä tiloja ja sääolosuhteita ja esimerkiksi niin kuin ihmisten liikkumista niin, että me saadaan se kokonaiskuva siitä tilanteesta ja mihin meidän itse asiassa pitäisi pystyä varautumaan. No sitten tietysti samaan aikaan, kun me kerätään dataa ja mietitään, miten sitä käytetään, niin on äärimmäisen tärkeää, varsinkin kun mietitään, miten ihmiset liikkuu, on huomioida se yksityisyys. Sehän on tietysti todella tärkeää, että se pystytään niin kuin pitämään yksityisyys hyvänä. Tämä tietysti ei ole uusi asia, että tämä nostaa sitä kysymyksiä kyberturvallisuudessa. Euroopassa jo nykyisin käyttää yli 3 miljoonaa ihmistä internetiä päivittäin ja eri järjestelmät on ollut pitkään jo kytkeytyneitä toisiinsa. Kyberhyökkäysten määrä ja laatu kasvaa, se on niin kuin selvää ja sitä kautta tietysti se liiketoimintakin siellä kasvaa ja hyvä niin, että me varaudutaan siihen ja kiinnitetään siihen entistä enemmän huomiota. Tämä on ehkä semmoinen todella tärkeä asia, jota rakentamisessa perinteisesti ei olla ehkä huomioitu niin hyvin, mutta tämä merkitys on jo nyt tärkeä ja tietysti varmasti tulee tulevaisuudessa vielä kasvamaan siinä, että me saadaan rakennus toimimaan mahdollisimman hyvin.
Tietysti ihan lopuksi, niin meillä on rakentamisessa tässä niin kuin iso vastuu, että me muokataan sitä rakennettua ympäristöä ja rakennetaan sinne niitä rakennuksia, joissa ihmiset sitten asuu. Ja sen jälkeen, kun ne ihmiset asuu ja tekee työtä, niin sen jälkeen se rakennettu ympäristö alkaa muokkaamaan niitä ihmisiä. Ja me halutaan, että se muokattu maailma niin tekee niistä ihmisistä terveellisempiä ja että siellä on turvallista asua. Kiitoksia. Kiitos paljon, Miimu. Palataan kysymyksiin sitten esityksesi tai tuossa moderointiosuudessa. Meillä on seuraava esiintyjä sitten Pia Sormunen, kehitysjohtaja Granlundilta, ja hän puhuu meille pandemioiden vaikutuksesta talotekniikan suunnitteluun. Ole hyvä, Pia. Tervehdys kaikille. Mä laitan vielä täältä esityksen päälle ja pääsen ääneen. Näin. Joo, tervehdys ja hyvää aamupäivää kaikille. Mun nimi on Pia Sormunen, toimin kehitysjohtajana Granlundilla ja mulla on myös toinen pesti tuolla Tampereen yliopistolla talotekniikan industry-professorina. Me ollaan kuultu tosi hyvät pohjustukset Kirsiltä ja Miimulta tämänhetkiseen pandemian vaikutukseen ja kaupungistumiseen ja resilienssiin ja myös mentiin sinne talotekniikan puolelle Miimun esityksessä. Mä lähden ehkä lähestymään tätä myös ehkä semmoisesta niin kuin ihan tämän päivän arkielämän tilanteesta ja siitä todellakin, että millä tavalla se vaikuttaa talotekniikan suunnitteluun, tämä pandemian tilanne. Ensimmäinen huomio, jonka haluaisin nostaa tässä, niin mä oon tunnistanut ainakin ja myös tutkimusryhmät, että Granlundilla ollaan tunnistettu niin kuin tilanne, että korona on tuonut meille ilmastonmuutoksen lisäksi sisäilmastonmuutoksen, joka tarkoittaa sitä, että ennen kaikkea se sisäympäristön terveysturvallisuus on noussut todella tärkeäseen rooliin. Tietenkin aiemmin myös sisäympäristöön on vaikuttanut suuresti rakennuksen aiheuttavat sisäilmasto-ongelmat sekä kaupungistumisen myötä myös ulkoilman saastet ja pienhiukkaset. Mutta nyt keskiöön on noussut mikrobi- ja virusten aiheuttamat taudit ja ne, millä tavalla niitä pystyttäisiin sisäilmastossa ehkäisemään tai minimoimaan riskiä. Ehkä emme koskaan pysty niitä poistamaan. Eli voidaan ajatella, että ennen pandemiaa rakennus sairastutti ihmisen tilojen käyttämään vakavasti. Puhuttiin ja puhutaan vieläkin tällä hetkellä sick building syndroomasta, mutta nyt todellakin se toinen ihminen voi sairastaa tilojen käyttäjän vakavasti. Ja tähän on talotekniikalla erittäin suuri merkitys, miten me voidaan ehkäistä sitä. No sitten kysymys, miten tämä koronapandemia on vaikuttanut talotekniseen suunnitteluun? No, itse asiassa ei vielä juuri mitenkään. Tällä viikolla keskustelin monen meidän suunnittelijan kanssa ja viesti oli aika samanlainen kaikilta. Ei ole juuri vaikuttanut millään tavalla. Poikkeuksena tietenkin voisin ottaa sairaalarakentamisen, koska siellä ehdottomasti erilaiset infektio-osastoinnit, muuntojousto ja myös ihmisten niin kuin virtaukset sairaalarakennuksessa, ne on ehdottomasti nousseet esille. Ja Jukka Vasara, joka tänään on meillä paneelikeskustelussakin, nosti asian, että itse asiassa vesipisteitä suunnitellaan enemmän ja kosketusvapaita hanoja. Se on aika vähän vielä. Ja mistä tämä johtuu sitten, että minkä takia? Me tiedetään, että se on ilmalevitteinen tämä korona. No ajatellaan tällaisen kriisiajattelun kautta, niin me ollaan tällä hetkellä, missäköhän vaiheessa me oltaisiin siitä, että me ollaan menty uhka- ja todennäköisyyden enteleen varoituksen kautta tuhon ja vaaran aikaan. Ja tällä hetkellä ehkä me ollaan jossain tuolla menossa nyt sieltä tuhon ja vaaran ajasta sinne, että vaara on ohi. Eli tällä hetkellä ollaan hyvin paljon keskitytty siihen, että miten pystytään suojaamaan ihmisten terveyttä ja solurajatusten ja rokotusten kautta. Mutta kyllä nyt on aika lähteä keskittymään myös rakennettuun ympäristöön ja lähteä hakemaan niitä mahdollisuuksia, mitä rakennettu ympäristö pystyy antamaan juuri näiden vastaavien pandemioiden, tulevaisuuden pandemioiden etenemiseen. Siellä keskustelussa ei juuri ole ollut sisäympäristörakennukset, vaan se on hyvin paljon keskittynyt juuri noihin rajoituksiin ja rokotuksiin.
Ja jos katsotaan, niin kun, mitä tämä on edennyt, ilmalevittyisyyden tunnistaminen, tunnustaminen, niin vasta vuosi sitten, vajaa vuosi sitten, 1.3. tuli WHO:n puolelta tuli niin sanotusti statementti, että korona on ilmalevitteinen. Siihen saakka hyvin pitkään oltiin vielä siellä maskeissa ja käsideseissä ja oletettiin, että se on ainoastaan pintavälitteinen. Tai pääasiallinen tartuntareitti on ne pinnat. Ja miksi näin? Tietysti tätä selvittelin myös tällä viikolla ja todennäköinen niin kuin selitys sille on, että tässä niin kuin tutkimustulosta lähti syntymään riittävät määrät, että pystyttiin myös tieteellisesti todentamaan, että se on ilmalevitteinen. Ja tässä oli suuri tieteellisen maailman painostus myös siihen, että tämä täytyy nostaa tämä ilmalevitteisyys vakavaksi tartuntareitiksi. Tämän jälkeen sitten tietysti on myös alkanut Suomessa tapahtumaan, ollaan saatu ohjeistuksia ja tätä ennen tietysti nostan esille, että niin Rehva että Suomessa Finnvakki on nostanut koko ajan tätä asiaa esille ja antanut myös ohjeistusta suunnittelualalle. No tartuntariskeistä, että minkä takia tämä on niin vaikea asia, niin toi Enni varmaan puhuu tästä enemmän myös, mutta kyllä meillä niin on hirveän monikompleksinen ongelma, koska meidän täytyy ymmärtää, miten se virus käyttäytyy, meidän täytyy ymmärtää, miten se ihminen käyttäytyy ja myös se, että miten sillä ympäristöllä ja siinä olevalla esimerkiksi ilmanvaihdolla on merkitystä sen viruksen leviämiseen. Me tarvitaan lisää tutkittua tietoa, jotta me pystytään lähteä viemään sitä ihan suunnittelupöydälle. Muualla maailmassa ollaan ehdottomasti reagoitu tähän ilmalevitteisyyteen ja tehty toimenpiteitä, mutta täytyy sanoa, siellä on hieman erilainen tilanne. Suomessa me ollaan erittäin hyvässä tilanteessa. Meillä on koneellinen tulo- ja poistoilmanvaihto. Meillä aina tuodaan raitista ilmaa sisään. Meillä poistetaan se niin sanottu huono ilma ulos. Meillä käytetään vähän kiertoilmaratkaisuja, mutta muualla maailmassa näin ei ole. Meillä on erittäin hyvät sisäilmaluokitukset. Meillä on yleisesti ottaen sisäilmaan niin kuin hyvään laatuun on panostettu pitkään aikaa. Ja tämä niin kuin ehdottomasti on meidän etu nyt tässä tilanteessa. Mutta kuitenkin se, että onko se riittävää, niin kyllä se ehdottomasti menee sinne puolelle myös, että ilmanvaihdon puutteet, toimiiko ilmanvaihto siten kuin tulisi toimia, se on ehdottomasti niin kuin nyt yksi tärkeä asia. Mutta se, että miten se sitten siellä suunnittelupöydällä näkyy, niin erään meidän suunnittelijan kanssa keskusteltua, niin siellä oli selkeä vastaus tuli, että me toimitaan hankkeissa, suunnittelu perustuu yleensä tilaajan suunnitteluohjeisiin, rakennusmääräyksiin, asetuksiin ja erilliseen annettuihin niin sanottuihin virallisiin ohjeistukseen ja sisäilmastoluokitukseen. Nämä on ne perusteet, millä suunnittelua viedään eteenpäin. Se, että missä kohtaa rupeaa näkymään myös näissä ohjeistuksissa tämä uusi tutkimustieto ja myös uusi tämä koronan vaikutus sisäilman laatuun, sitä tietenkin tällä hetkellä vielä keskustellaan. Jälleen sanon, tarvitaan lisää tutkimustietoa. Mutta kuitenkin totta kai tähän ollaan sillä tapaa reagoitu, että suunnittelussa ollaan annettu ohjeistusta, että millä tavalla tilasuunnittelussa voitaisiin sitä riskiä pienentää. Ja ne ohjeistukset on koskeneet enemmänkin ilmanvaihdon määriä. WHO on sanonut, että ulkoilmavirta tulisi olla 10 litraa sekunnissa henkilöä kohden, ja tähän me voidaan peilata myös suomalaista suunnittelukäytäntöä. Myös ilmanvaihtoperiaatteista, ilmanvaihdon periaatteista voidaan antaa, jotka koskevat painosuhteita, ilmanjakoa ja niin edelleen. Ja myös ilmanvaihdon talteenottoon voimme antaa ohjeistusta tämänhetkisen tietämyksen mukaan. Ja ennen kaikkea sitten sen ilmanvaihdon toimintaan, seurantaan ja varmentamiseen. Ja onko sitten tehty asialle mitään? Ja kyllähän tilanne on se, että toimenpiteitä tehdään. Anteeksi, pieni hetki. Meinaa ääni hävitä. No niin, nyt ehkä paremmin.
Ja tässä on muutama uutinen kunnalliselta puolelta. Esimerkiksi Helsinki on heti alkuvaiheessa lähti keskittymään ilmanvaihdon tehostamiseen rakennuksissa, jossa on käytetty tarpeenmukaista ilmanvaihtoa, jossa siirryttiin vakioilmavirtaiseen ilmanvaihtoon ja käytettiin maksimitehoja vakioilmanvaihdossa. Eli pyrittiin takaamaan sitä maksimaalista ilmanvaihtoa. Myös Vantaa uutisoi, että he on lähteneet toimimaan THL:n koronaohjeistuksen mukaan ja reagoimaan tilanteisiin omassa rakennuskannassaan. Tämä on erittäin hyvä viesti myös, että asioille tehdään jotain. Mutta kuitenkin kyllä se menee vahvasti sinne, ennen kuin suunnittelupöydältä päästään siihen tilanteeseen, että voidaan tuoda niitä asioita, mitä Miimukin esitti esityksessään, niin tämänhetkinen tilanne on se, että meidän tulee varmentua, että ilmanvaihto toimii siten, kun se on suunniteltu ja rakennettu. Ja se on se ensimmäinen suojattamistoimenpide. Ja tietenkin sisäilman laatua pystytään tällä hetkellä myös todentamaan hiilidioksidimittauksin, joka antaa kuvaa siitä ilmanvaihdon toimivuudesta. Ja tietenkin sitten, jos todetaan, että ilmanvaihto ei ole riittävä, niin ensimmäinen helpoin toimenpide on tuoda ilmanpuhdistin tilaan, jolla pystytään parantamaan sitten sitä ilmanlaatua. Ja hyvä asia on se, että tällä hetkellä Suomessakin on myös tällä opaspuolella ollaan menossa eteenpäin ja on tulossa uusi ilmanvaihdon katsastusopas, joka tulee antamaan ohjeistusta ilmanvaihdon tarkastustoimintaan. Ja tämä on tällä hetkellä luonnosvaiheessa ja käsittääkseni hyvin pitkällä menossa taittoon. Ja sitä kautta varmaan julkistetaan aika piakkoin. Ja puhuin eilen Mervi Aholan kanssa, niin Mervi sanoi myös, että lähdetään myös pilotoimaan kohteita tämän ilmanvaihdon katsastuksen oppaan mukaisilla toimenpiteillä. Tämähän on erinomainen asia. Tästä ei tule pakollinen toiminto, mutta tämä antaa tämä tulee opasmuotoon, eli antaa myös niitä ohjeita ja neuvoja, miten tulisi toteuttaa ilmanvaihdon tarkastukset ja katsastukset. Erittäin hyvä asia. Mutta niin kuin olen monta kertaa sanonut, 3 tai 4 kertaa nyt, niin kyllä me tarvitaan lisää sitä tutkimuksellista tietoa, että me voidaan muuttaa niitä suunnitteluperusteita ja että meidän kannattaa lähteä muuttamaan niitä suunnitteluperusteita. Ja ne tulee koskemaan vahvasti juuri tämmöisiin integroituihin turvallisuusratkaisuihin, palveluihin. Me saadaan lisätietoa erilaisten ilmanvaihtojärjestelmien säätöstrategioiden myötä. Myös me pystytään toivottavasti joku päivä myös todentamaan sisäilmasta myös mikrobeja ja viruksia. Siihen voi olla hieman matkaa vielä. Mutta ennen kaikkea mittausteknologia kehittyy ja ennen kaikkea sitten se, että miten me pystytään ohjaamaan sitä käyttäjää vastuulliseen käyttöön ja ennen kaikkea luomaan sitä sosiaalista turvallisuutta, kun me nyt sitten palataan joku päivä takaisin niihin työympäristöihin. Tutkimus on käynnissä, työtä tehdään paljon ja näen, että kyllä varmasti ne implementoidaan sitten suunnitteluun myös sitä myötä, kun saadaan ne menemään myös sitten virallisiin ohjeistuksiin ja mahdollisesti myös sitten rakennusmääräyksiin joku päivä. Eli tulevaisuudessa uskon myös sen, niin kuin Miimukin esitti, että tulevaisuuden pandemioissa niin meillä on älykkäät rakennukset, jotka pystyvät ennakoimaan ja reagoimaan, takaamaan sitä turvallista käyttäjäkokemusta. Sitä kohti mennään. Kiitos paljon. Kiitos erittäin paljon Pia esityksestä. Ja sitten meillä on seuraavana vuorossa Enni Sandmark, lääketieteen tohtori ja postdoc-tutkija Helsingin yliopistollisesta sairaalasta. Tervetuloa Emmi. Ja Ennin esitys on koronan leviäminen hengitysilmassa, sen merkitys ja vaikutukset. Ole hyvä. Moi, huomenta kaikille ja todellakin on lääketieteen tohtori HUSissa työskentelen. Ja minua pyydettiin alustamaan teille koronan leviämisen
niin kuin merkityksistä ja vaikutuksista ja edelleen erityisesti pitäydytään tässä hengitys- ja sisäilmassa, josta jo tänään onkin paljon puhuttu. Ja se, että korona leviää hengitysilmassa, niin se nyt ei sinänsä pitäisi olla hirveän yllätys, mutta niin se vaan tuppaa olemaan. Ja siitä ehkä voi päätellä sen, että ne, jotka teistä seuraavat Twitteriä, niin on huomannut, että siellä käytetään aika paljon sellaista, että corona is airborne. Ja jos Twitterissä tarvitsee olla aihetunniste jollekin asialle, niin yleensä se tarkoittaa sitä, että tämä ei ole itsestäänselvyys tai sitä pitää jollain lailla lobata. Ja sitä se todellakin on ollut. Eli se, että patogeenit tai taudinaiheuttajat leviää ilmassa, niin se ei ole meille mitenkään uutta. Jo kymmeniä vuosia on tiedetty, että tuhkarokko leviää ilmavälitteisesti, me on tiedetty, että tuberkuloosi leviää ilmavälitteisesti ja näitä potilaita on esimerkiksi eristetty tällaisiin ilmaeristyshuoneisiin sairaalassa. Sen sijaan niin tällaiset tavalliset ylähengitystieinfektiot, kuten influenssat ja vastaavat, niin niistä on vähän käyty keskustelua, että leviäisikö ne ilmassa, mutta on kuitenkin ajateltu, että se päätartuntareitti on pisarat. Ja sen takia hirveästi asialle ei ole tehty. Sitten meille tuli koronapandemia ja koronassakin, kuten muistatte alkuun, niin maskeja ei suositeltu käytettäväksi ja 1,5 metrin turvaväli riitti. Ja tämä kaikki kertoo siitä, että koronaakin pidettiin aluksi aika lailla tällaiseen perusylähengitystieinfektiona, joka ajateltiin olevan pisaroiden kautta pääasiassa leviävä. Mutta sitten pikkuhiljaa tuli enemmän ja enemmän tutkimuksia. Huomattiin, että ihmiset sairastuvat, vaikka ne on ollut hirveän kaukana toisistaan. Sisätiloissa sairastutaan paljon. Jopa eri kerroksissa olet ihmiset, jos ilmanvaihtoratkaisut oli tietynlaisia, niin saattoi sairastua samaan tautiin. Ja näitähän pystytään sitten selvittämään tarkemmin, että ollaan periaatteessa sitä niin kuin samaa tautikantaa, eli segmenoimaan niitä näytteitä ja selvittämään, että oikeasti kuka on tartuttanut kenetkin. Ja ollaan tultu pikkuhiljaa yhä enemmän siihen näkökulmaan, että se ilmalevittäisyys on oikeastaan tosi merkittävä, jos ei jopa merkittävin koronan leviämistapa. Tässä olemme tällä hetkellä. No sitten kun alettiin tutkimaan ja puhumaan ilmavälitteisyydestä, niin yhtäkkiä on alkanutkin tulla julkaisuja influenssasta, noroviruksestakin, että olisikohan näissäkin tämä ilmaleviämiskomponentti. Ja se syy, minkä takia nämä tutkimukset tulee vasta nyt ja miksi vasta nyt tähän herättiin, niin toki yksi on se, että tieteessä herätään siinä vaiheessa, kun meillä on ongelma, mutta varmaan vielä selittävämpi asia on se, että korona on pakottanut meidät opettelemaan, tutkimaan ilmavälitteisiä viruksia. Mä olen itse niitä nyt 2 vuotta tutkinut ja me ollaan parhailla voimilla, mitä ollaan saatu kansallisesti kasaan, niin pyritty esimerkiksi mittaamaan ilmasta niitä viruksia. Ja kuten Piakin tuossa sivussa, niin se on ihan hirvittävän vaikeaa. Me menetetään sitä virusta niin hirvittävä määrä, että me saadaan kiinni 1/1000–1/10,000, jonka takia sitten me ei oikein osata mitata niitä, ja sellaista asiaa, jota ei saada kiinni, niin on hirveän vaikea todistaa. Mutta nyt me ollaan sitten, on tullut tarve kehittää näitä menetelmiä, on tarve luoda tutkimusta, on myöskin rahoitettu sellaista tutkimusta, ja sitä kautta onkin tullut tällainen vähän kokonaan uusi tutkimusalue ja uusi myöskin suojautumisalue, eli aika moni patogeeni luultavasti taudin aiheuttaja leviääkin ilmavälitteisesti. No vähän yleisesti niistä pisaroista ja aerosoleista, mitä tässä jo sivuttiin, että tiedätte kaikki mistä puhutaan ja pääsette kiinni siihen terminologiaan. Eli aerosoli, tällainen ilmavälitteinen leviäminen, on ajateltu, että se tapahtuu tällaisissa pienemmissä kuin 5 mikrometrin hiukkasissa. Ja sitten taas tätä isommat on pidetty pisaroina. Ja tämäkin on sitä vanhaa, sellaista yksinkertaista luokittelua. Ja nyt sitten kun on tullut tarve tutkia enemmän ja on tutkittu enemmän, niin onkin havaittu, että myöskin tuollaiset 50–100 mikrometriä kokoiset hiukkaset tietyissä olosuhteissa voikin edetä hirvittävän kauas. Ja sehän se oli se meidän ilmanlevitteisyys versus pisaralevitteisyys merkittävin ero. Pisarat jää 1–1,5 päähän siitä lähteestä ja aerosolit voi mennä pitkällekin. Ja nyt kun näitä on mittailtu, niin on havaittu, että 10 mikrometriä, jota on aikaisemmin ajateltu, että ne on pisaroita, niin ne partikkelit pysyykin ilmassa jopa 8 minuuttia. Ja 8 minuutissa tuollainen pieni hiukkanen kerkee huoneessa aika kauas. Ja se myöskin esimerkiksi aika monta hissimatkaa kerkee
siellä ilmassa olla. Ja täten ollaan niin kuin tartuttava pitkään. Ja tämän takia sitten on ajateltu, että myöskin isommat hiukkaset voidaan pitää aerosoleina niin kuin myöskin lääketieteen näkökulmasta. Ja mitä pienempi se hiukkanen on, sitä kauemmin se pysyy ilmassa ja sitä enemmän se haastaa meitä, koska sitä enemmän se niin kuin tartuntojen tapahtuminen on sattumasta kiinni, jos ei meillä ole hirveän hyviä ilmanvaihtoratkaisuja tai henkilökohtaista suojautumista. No mikä myöskin on sitten näissä, niin kuin, miksi toi koko jaottelu on niin hirvittävän tärkeä, miksi mä siitä teille tässä pauhaan, niin se johtuu myöskin siitä, että miten se tauti tarttuu ja minkä kokoisista hiukkasista se tarttuu, niin sillä on myöskin merkitystä siihen, että kuinka helposti se tauti tarttuu ja siihen, että millaisen taudin se aiheuttaa. Koronaviruksella ei ole toki voitu niin kuin ihmisiä infektoida ja katsoa, että paljon tarvitaan virusta ja onko eri tavalla tarttuneet taudit erilaisia, mutta Syyrian hamstereille tätä on tehty ja on havaittu, että aerosolina niin kuin tällainen niin kuin tartuttaminen aiheuttaa vaikeimmat oireet niille hamstereille kuin sitten samalla annoksella esimerkiksi pintojen kautta saatu tartunta tai pisaroina niin, että se päätyisi vaikka sen hamsterin suuhun. Eli aerosolitartunnan ajatellaan myöskin aiheuttamaan vakavampia oireita. Ja yksi teoria on se, että ne pienet aerosolit pääsee sinne keuhkokudokseen pitkälle ja sitä kautta myöskin sitten niin kuin aiheuttamaan niitä vaikeita keuhko-oireita eikä niitä ylähengitysteiden nuhaoireita. Sitten 66 tai 60-luvulla ylipäätänsä oli vielä vähän tutkimuslainsäädäntö ja etiikka erilaista ja silloin saatiin myöskin infektoida terveitä ihmisiä. Ja siellä on tehty influenssalla jo tällainen tosi mielenkiintoinen tutkimus, missä infektoitiin influenssaa erilaisilla annoksilla ja erilaisten tartuntareittien kautta ja havaittiin, että ilmavälitteinen tällainen aerosolitartunta aiheuttaa taudin jo pienemmällä virusmäärällä kuin sitten esimerkiksi nämä tällaiset muut kosketus- ja pisaratartunnat. Ja tämä on sellainen, mitä me ei vielä tiedetä siis ihmisillä koronaviruksesta, mutta kovastihan tämä tutkimustieto siltä näyttää, että voi olla niin, että sen lisäksi, että se ilmalevitteinen tauti on hirveän vaikea estää ja niitä on vaikea hallita, niin me tarvitaankin sen kautta pienemmät virusmäärät ja ne aiheuttaa vakavampia tauteja. Sitten vaikka me luokitellaan aerosoliksi nykyään sinne 100 mikrometriin asti, niin pitää muistaa, että suurin osa taudin aiheuttajista on kuitenkin havaittu alle 5 mikrometrin partikkeleissa, eli niistä kaikista vaikeimmista hallita ja niistä, jotka aiheuttavat niitä vaikeimpia tauteja. Eli vaikka me sitä jaottelua ollaan muutettu, niin kyllä ne pienimmät partikkelit edelleen aiheuttaa meille sen suurimman päänvaivan. No, voidaanko me aerosolia välttää? Jos se kerta aiheuttaa ne vaikeat taudit ja on hirveän vaikea ehkäistä, niin jos emme tuoteta aerosolia, niin silloin ei tauti tartu. Mutta tätä me ei voida tehdä, eli vaikka on paljon puhuttu siitä, että lääketieteelliset toimenpiteet tuottaa aerosolia ja mikä on aerosolia tuottava toimenpide, niin oikeasti me ihmiset tuotetaan sitä aerosolia koko ajan. Eli sen tuottamisesta me ei voida luopua. Eli jokainen meistä, kun me hengitetään, puhutaan, lauletaan, yskitään, huudetaan, niin me tuotetaan aerosolia. Eri tällaiset hengitystieaktiviteetit tuottaa eri määriä aerosolia. Me tiedetään, että puhuessa ja laulaessa aerosolin tuotanto on enemmän kuin hengittäessä ja laulaessa ja yskiessä vielä merkittävästi enemmän kuin puhuessa. Eli tietyt asiat tuottaa kuitenkin sitä enemmän. Mutta sitten tässä on hirveästi tällaisia ihmiskohtaisia, henkilökohtaisia eroja. Eli me tiedetään, että tämä 80-20-sääntö, joka esiintyy aika monessa muussakin asiassa, eli 20% ihmisistä, 1/5 ihmisistä tuottaa yli 80% aerosolista. Eli se superlevittäjyysilmiö, mistä tässä on pandemian aikana käyty keskustelua, niin se on myöskin totta varmasti jollain lailla. Eli joissakin ihmisissä on joku ominaisuus, mikä tuottaa merkittävästi sitä aerosolia. Mutta kukaan meistä ei vielä tiedä, mikä se on. Me tiedetään, että korkeampi ääni, isompi kehon massa, pikkasen lisää aerosolin tuotantoa, mutta ei me olla tähän vielä päästy. Ja tämä on sellainen, mitä sitten oikeastaan useimman näiden esittäjien kanssa ja erityisesti sitten mun tutkimusryhmän toimesta sitten pyritään seuraavina vuosina selvittämään, että mikä olisi
se tekijä, mikä sitten saa tietyt ihmiset tuottamaan niin hirveän paljon enemmän aerosolia kuin toiset. No kuten tuossa sivusin, niin myöskin sitten lääketieteessä toki voidaan tuottaa aerosolia ja niistä on paljon keskusteltukin, että mitä toimenpiteitä saa tehdä ja mitä ei. Ja CDC toteaakin, että meillä ei ole oikein konsensusta asiasta ja sen takia me ollaan jouduttu arvailemaan. THL on listannut tuollaisen listan, mitä kaikkea voidaan tehdä ja mitä ei. Ja WHO on vähän samanlainen, huomattavasti suppeempi. Mutta näistä on todettakoon, että aika vähäistä näistä on mitään tutkimusta. Eli nämä on sellaisella common sensillä. Ajatellaan, että ronkitaan paikkaa, missä meillä niitä virusloudeja on, nenää, hengitysteitä, keuhkoja. Ja sitten varsinkin, jos meillä on jotain pyöriviä, polttavia, imeviä instrumentteja, niin on ajateltu, että sieltähän ne aerosolit pöllähtää. Mutta tutkimusta näistä on tehty ihan äärettömän vähän. Toki nyt viimeisen 2 vuoden aikana enemmän kuin koskaan ennen, mutta nämä luokittelut on edelleen kyllä todella lapsen kengissä ja isosti arvailuja. Sitten mä näytän teille ihan lyhyesti muutaman meidän oman tutkimuksen tulokset lähinnä havainnollistamaan, ja tässä näkyy yhteistyökumppanit ja rahoittajana Business Finland. Eli me ollaan sitten lähdetty tekemään sitä, yritetty vähän selvittää, että miten sitä aerosolia sitten vapautuu. Eli onko sen ilmalevitteisyyden merkitys terveydenhuollossa loppujen lopuksi kyse niistä toimenpiteistä, vai onko se kyse vain niistä potilaista, jotka hengittää ja yskii ja pärskii. Ja me ollaan tehty pään ja kaulan alueella toimenpiteiden mittauksia siksi, että siellä on niitä viruksia. Toinen toki, että korvanenä ja kurkkutaudit on mun erikoisala, niin sinne oli helppo päästä mittaamaan. Ja ollaan havaittu, että todellakin tällaiset polttavat, poraavat, lämpöä tuovat laserinstrumentit tuottaa enemmän aerosolia, eli ne saa sen kudoksen kosteuden aerosolisoitumaan, ja siellä tuotetaan etenkin näitä pieniä alle 5 mikrometrin partikkeleita. Sen sijaan esimerkiksi imunkäyttö ja muut tällaiset niin kuin imevät instrumentit osoittautuivat hirveän turvallisiksi, joten ne kaikki on siellä listalla aika lailla turhaan. Ja tuosta sitten näette noista kuvista, kun tuolla on tuollaisia käppyröitä, että aika eri lailla eri toimenpiteissä vapautuu, mutta siellä joko tulee tuollaista pidempään jatketussa laserissa tuollainen niin kuin aerosolipitoisuuden nousu ja lopulta tuollainen steady state, kun saavutetaan yhteisymmärrys ilmanvaihdon kanssa, ja sitten taas tuolla porottaessa tuollaisia piikkejä. Tähän pitää todeta, että leikkaussalissa on aivan huikean hyvä ilmanvaihto, eli ne ilmanvaihtuu kokonaisuudessa 6-10 sekunnin välein, ja siellä sinänsä niin kuin tällaista pitkäkestoista altistusta harvoin saa. Anestesiologiasta olette varmasti kaikki törmänneet ainakin keskustelun, että riittääkö tehohoitopaikat, mutta sen lisäksi siitä on käyty sitä keskustelua, että kuinka vaarallista on esimerkiksi intuboida koronapotilaita. Ja se, mitä me havaittiin, oli, että anestesiologiatoimenpiteet ei tuottanut yhtään sen enempää aerosolia kuin esimerkiksi se, että se potilas yskii tai edes hengittää. Ja sitten me havaittiin, että jos on tällainen vaikea intubaatio, jossa se itse suorittaminen ottaa isomman roolin kuin se kaikki ylimääräinen pölyn pöllyttäminen siellä leikkaussalissa ympäriinsä, niin silloin jopa niin kuin alitettiin se sellainen fysiologinen aerosolin tuotanto. Eli sinänsä anestesiologiset toimenpiteet, silloin kun ne tehdään kontrolloidusti leikkaussalissa, niin ne on oikeastaan aika turvallisia. Toki tähän pitää huomioida se, että sitten jos tulee tällainen hätätilanne ja potilas köhii ja ei mennä saada henkeä ja se intuboidaan ilman nukuttamista ja muuta, niin silloin tilanne voi olla erilainen. Mutta tällainen kontrolloitu, normaalisti sairaalassa tapahtuva toimenpide, niin ei aiheuta merkittävää aerosolin muodostusta. No sitten me tehtiin tällainen simulaatio Henri Allenin ravintolassa. Tässä sitten meillä oli ideana, että kun äsken näytin, että mitä me ollaan mitattu vähän aerosolilla, niin tässä on taas sitten oli niinku ideana mitata sitten tartuttamiskykyistä tällaista mallivirusta kuin FI6-virusta ja katsoa vähän, että miten se siellä ravintolassa käyttäytyy. Ja se katsottiin tällaisilla simulaatioilla, mallinnettiin sitä tilannetta ja pyrittiin selvittämään, miten meillä on turvallista syödä. Ja mitä me sitten opittiin, niin se levisi se virus tartuttamiskykyisenä, eli sellaisena, mikä voisi tuottaa taudin ihmisellekin, niin koko tilaan, sekä silloin, kun siellä ei ollut mitään, että silloin, kun siellä esimerkiksi oli tällaisia siirrettäviä ilmanvaihtoratkaisuja, joista aikaisemmin puhuttiin, tai siellä oli sermit käytössä tai molempia.
Mutta sitten kun me laitettiin tällaiset oikein mitoitetut ilmanpuhdistavat ja sekoittavat siirrettävät ilmanpuhdistimet ja sinne paikan päälle, niin me saatiin huomattavasti pienemmät viruspitoisuudet siellä ravintolassa. Ja ennen kaikkea me saatiin ne hirveän tasaisina, eli se sekoittava vaikutus teki sen, että me pidettiin se kokonaisvirusloudi pienempänä ja se, että sinne ei tullut sellaisia huippuja. Ja se on se tärkeä lääketieteellinen näkökulma, eli koronavirus ei luultavasti tartuta yksittäisenä viruksena ketään, vaan tarvitaan tietty määrä sitä virusta. Ja jos me pystytään pitämään se virusmäärä niin kun sekoittamaan se mahdollisimman ison tilan, niin silloinhan sen pitoisuus pienenee. Ja silloin luultavasti me mitä todennäköisemmin pysytään sen tartuttamisrajan alapuolella. Ja sen takia on tärkeää, että se ilma niin kun sekoittuu mahdollisimman hyvin ja ne virukset leviää sinne vähän niin kuin kaikkinensa, koska muuten se on täysin hallitsematonta se, että minne ne pitoisuushuiput tulee. Pelkät tilanjakajat teki juuri tätä, eli voi olla, että siellä joku slotti säilyisi ravintolatilassa hirveän paljon puhtaampana, mutta sitten sinne tuli tällaisia niin kuin, kohtia, jossa olikin tosi suuret pitoisuudet. Ja tällöin niin kuin absoluuttisesti laskettaessa niin tartuntojen riski toki niin kuin lisääntyy niillä alueilla. Sitten me havaittiin se, että kun lähde poistui, niin viruspitoisuus laski merkittävästi jo minuuteissa. Vaikka me tiedetään, että ne pienet aerosolit pysyy pitkään ilmassa, niin viruspitoisuus laski jo minuuteissa. Eli myöskin se, että saataisiin sinne rakennukseen sellainen hyvä flow ihmisistä niin, ettei ne niin pakkaudu tiettyyn tilaan pitkäksi aikaa, jolloin on riski, että siellä se taudin kantaja myöskin on pitkän aikaa, niin olisi hirvittävän tärkeää. No, viimeinen diani on tällainen ihan sit SARS-CoV-2-esiintymistä, eli ensin mitattiin aerosolia ja sitten mitattiin tällaisia turvallisia viruksia, nyt sitten viimeisimpänä tätä itse koronavirusta, ja sitä ei oikein löydy muualta kuin laboratoriosta ja koronavirusosastolta, niin sieltä koronaosastolla sitten käytiin. Ja tästä tullaan siihen, että miksi tämä on niin vaikea todistaa, että tämä on ilmalevitteinen, ja miksi se on vaikea arvioida sen suhde. Me kerättiin lähes 300 ilmanäytettä potilailta, joista me tiedettiin, että niillä on positiivinen koronavirus PCR. Ja me jopa tiedettiin, että monella niistä oli positiivinen koronavirus viljelysyljistä, eli ne varmasti erittää sitä virusta. Ja me toki saatiin sitä virusta kiinni niin kuin isolla spektrillä koko luokkia. Toki niin kuin suurin osa oli siellä alle 5 mikrometrin partikkeleissa, mutta me ei saatu yhtään viljelypositiivista, eli me ei pystytty osoittamaan kertaakaan, että se virus oikeasti, onko se ihminen erittäin tartuttamiskykyinen, vaikka me tiedetään se, ja vaikka meillä oli tosi hyvät olosuhteet, me ei silti saatu. Me kuitenkin pystyttiin noista PCR-positiivisista laskemaan, että noin 10 minuuttia hengitystä oli se niin kuin vastaava määrä, mikä tuollaisella keräimellä piti niin kuin kerätä sitä ilmaa, että se pitoisuus tuli merkittäväksi. Eli tämä niin kuin puoltaisi sitä, että se 15 minuuttia altistumisaika oli pikkasen ehkä ylipitkä, mikä pandemian alussa oli, ja se olisi lähempänä siellä 10 minuuttia tai jopa alle. Myöskin sellaiset potilaat, joilla oli vain ripulioiretta, niin tuotti niin kuin positiivisia hengitysilmanäytteitä. Samaten kuin ne potilaat, joilla oli jo vasta-aineita muodostunut, eli silloin ei ollut rokotettuja, mutta kuitenkin se elimistövasta-ainetuotanto oli käynnistynyt. Eli tässä olisi ehkä teille tällainen tietopaketti siitä, että mitä me tiedetään ja mitä meidän ehkä pitää ottaa huomioon myöskin sitten tilojen kannalta. Kiitos. Kiitos erittäin paljon Enni mielenkiintoisesta esityksestä. Ja mennään seuraavaan esitykseen, eli nyt on sitten vuorossa Hannu Salmela, tutkimustiimin päällikkö VTT:ltä. Ja Hannu puhuu sitten aiheesta ilmavälitteisten hengitystieinfektioiden tekniset torjuntakeinot. Ole hyvä, Hannu. Kiitoksia, Kirsi. Eli tosiaan nimeni on Hannu Salmela. Olen tutkimustiimin päällikkö Puhdas ilmanratkaisut -nimisestä tiimistä ja keskitymme ilmanvaihdon, ilmansuodatuksen ja ilmanpuhdistuksen kysymyksiin ja tosiaan erityyppisiin epäpuhtauksiin ilmassa. Viimeiset 2 vuotta ollaan keskittynyt tosiaan pelkästään koronaan, mutta jo sitä ennen SARS-CoV-1 aikaan luotiin, sanotaanko, valmiuksia erityyppisiä ratkaisuja, mitä pystyttiin sitten heti tämänkin pandemian aikana ottaa käyttöön. Esityksen sisältö
on lyhykäisyydessään tässä. Ensin hieman taustaa, sitten sovellusesimerkkejä ja lopuksi yhteenveto. Tartuntareiteistä on jo tänään puhuttu paljon. Ehkä nostan tässä vaan tästä ilmavälitteisyydestä sen, että sitä voidaan ajatella, että sitä on niin kahta lajia. On tämmöistä niin lähialueen ilmavälitteisyyttä ja sitten ehkä kauemman alueen ilmavälitteisyyttä, mihin ehkä sitten sanotaanko taloteknisellä toimilla on niin paremmat mahdollisuudet puuttua. Ja ehkä vielä se, että tämä prosessi, varsinkin tässä lähialueella, lähivälitteisyyydessä, että se on hyvin dynaaminen. Puhutaan tyylin sekunneista tai sen osista, milloin tilanne esimerkiksi hiukkaskoon osalta muuttuu. Sitten ihan tarkoituksella näistä torjuntakeinoista, niillä on omia hierarkioitaan. Otin tässä tämmöisen työhygienisen lähtökohdan, joka on kuitenkin sitten monissakin infektioturvallisuuden malleissa taustana. Pääperiaatteena, että mahdollisimman lähellä tätä lähdettä tässä tapauksessa tartuttavaa henkilöä pyritään tekemään näitä toimenpiteitä. Toki tässä tietyt mahdollisuudet on rajattu pois, mutta näihinkin niin teknisiin torjuntakeinoihin pätee se, että mahdollisimman lähellä sitä lähdettä pyritään toimimaan. Ehkä yksi huomio myös tästä niin suojaimista, joka tässä on ehkä se viimeinen vaihtoehto, niin toki niillä pystyy sitten paljon emissioita vähentämään, eli vähentämään niitä päästöjä. Pandemioiden torjunta on todettu, että se edellyttää monitieteellistä ja useiden toimijoiden yhteistyötä. Moni teistä varmasti on nähnyt erityyppisiä emmentaalijuustomalleja, joissa on tiettyjä kerroksia näiden torjuntojen osalta. Jokaisessa on omat haasteensa ja ongelmansa ja niitä tarvitaan riittävän monta halutun lopputuloksen saavuttamiseksi. Tässä vasemmalla puolella on ehkä hiukan vaikeasti avattava kuva, joka kuitenkin pyrkii esittämään esimerkin siitä, että nämä eri kerrokset on toisiinsa kytköksissä. Tässä tapauksessa puhutaan rokotuskattavuudesta käännettynä tässä vasemmalla altistuvat henkilöt. Eli jos altistuvia henkilöitä on 100%, niin rokotuskattavuus on 0 näin yksinkertaistettuna. Mutta tuo kuva haluaa ehkä kertoa siitä, että se rokotuskattavuus vaikuttaa esimerkiksi tässä tapauksessa ilmanvaihdon määrään ja kuinka paljon se tarvitaan, jos halutaan pandemiaa hillitä, eikä tuo event esimerkiksi pitää alle 1. Tässäkin tapauksessa kyse taitaa olla alfa-muunnoksella tehdystä arviosta, joten on osittain hieman vanhentunutta tietoa, vaikka marraskuussa tämäkin julkaistiin. Ilmanvaihdosta on puhuttu paljon ja puhutaan varmasti tässäkin esityksessä. Tässä on 4 erilaista periaatetta enimmäismitoitukseen liittyen tässä vasemmalla ylhäällä. Oikealla ylhäällä tarpeenmukainen ilmanvaihto, eli sen käyttö tarpeen mukaisesti. Erilaista ilmanjaon menetelmistä on jo vähän sivuttukin. Tässä on esitetty ilmanjakoa parantava esimerkki syrjäyttävässä ilmanjaossa ja ehkä kommenttina tähän sekoittavaan ilmanjakoon, että toki se niin kuin tasaa sitä niin kuin viruskuormaa tässä tapauksessa ja niin kuin laimentaa, mutta myös toinen vaihtoehto on pyrkiä tuomaan mahdollisimman puhdasta ilmaa nimenomaan sinne hengitysvyöhykkeelle, joihin liittyy sitten erityyppiset kohdeilman vaihtoratkaisut, jotka on tässä 4. esitetty personoituna ilmanvaihtoratkaisuina. Ilman suodatus, jos me siirrytään niin kuin ilman kierrätykseen,
ja siihen liittyviin tekniikoihin, niin ilmansuodatus on erittäin tärkeä asia tässä. Ja tässä on esitetty kuitusuodattimien eri tehokkuuksia. Suodatus on tehokas tapa vähentää epäpuhtauksia ilmassa. Ja ehkä myös yksi huomio tässä kuvassa, että tosiaan virukset tässä tapauksessa SARS-CoV-2 ei esiinny yksinään siellä ilmassa, vaan aina mukanaan. Esimerkiksi uloshengitys, pisaroiden kosteutta ja niiden kuivuessaankin nukleaatioytimiä, jotka sitten sitä koko luokkaa kasvattavat. Ja yksi huomio toki tässä on, että niin kun suodattimet, niiden tehokkuus on vahvasti sidoksissa siihen hiukkaskokoluokkaan. F7 tässä vanhan suoritusluokituksen mukaan on pidetty yhtenä niin minimivaatimuksena esimerkiksi kierrättävissä ratkaisussa, mutta selkeästi parempia vaihtoehtoja on. Toki niissä lisääntyy sitten painehäviö mahdollisesti, ellei käytä sitten edistyksellisempiä esimerkiksi yhdistelmäteknologioita. Tässä on sitten ilman puhdistimista, ilmanvälitteisten patogeenien torjunnassa nimenomaan ratkaisuja, suoritusratkaisuja, jotka vaikuttavat hiukkasmaisiin epäpuhtauksiin. On nostanut tähän mekaanisen suodatuksen, sähkösuodatuksen, optisen säteilyn sekä ionisoinnin. Ja näillä jokaisella on sitten arvioitu sanotaanko yleisellä tasolla niiden käyttökelpoisuutta tässä niin kuin tarpeessa. Tärkein ominaisuus ilman puhdistimissa on puhtaan ilman tuotto, eli kuinka paljon ilmaa virtaa laitteen läpi ja se kerrottuna sitten erotusasteella. En lähde näitä nyt yksityiskohtaisesti käymään läpi, mutta tässä kuitenkin nousee sanotaanko mekaanisen suodatuksen ja sähkösuodatuksen edut verrattuna optiseen säteilyyn, jossa kuitenkin ne viipymäajat, vaikutusajat saattaa monesti jäädä liian lyhyiksi. Sekä sitten ionisointi, joka lähtökohtaisesti ei ole kovin tehokas ja tosiaan siirtää ehkä sitä ongelmaa enemmän pinnoille. Yhtenä huomiona, ja mistä on puhuttu, on sivutuotteet, mutta niitäkin pystytään hoitamaan sitten erityyppisillä ratkaisuilla, kuten kaasuoduksella tai vähäpäästöisillä ratkaisuilla. Sitten näitä sovellusesimerkkejä. Tässä on yksi lauluilta kotona merkitty tilanne, jossa kaksi henkilöä on asuinhuoneessa ja toinen laulaa vähän pidemmän aikaa ja toinen on hiljaa ja hengittelee. Lähinnä tässä nyt halutaan osoittaa sitä, että tämä tartuntatodennäköisyys ilmanvaihdolla ja ilmanpuhdistuksella on siinä merkittävä vaikutus, varsinkin kun altistusaika on pidempi. Eli tässä esimerkiksi on sanotaanko rakennusmääräysten mukainen ilmanvaihto sinisellä ja sitten joko hieman sitä parempi, heikompi tai sitten lisäksi käytetty erityyppisiä ilmanpuhdistimia. Tässä on kuvattu sitten ilmanpuhdistuskonsepti sisäilman laadun huomattavaan parantamiseen, eli tällainen mielenkiintoinen yhdistelmäkonsepti, joka yhdistää tuloilman suoritusta, siis ilmanvaihto koneella, ja sitten huoneilman suoritukseen tällaisella sisäilmaa puhdistavalla ilmanjakolaitteella. Ja tässä tapauksessa kuvassa on esitetty ratkaisu, joka on integroitu kaupalliseen ilmastointimoduuliin, eli yhdistetty siihen hyvin matalan painehäviön suoritusratkaisu ja tällä tavalla pystytty lisäämään moninkertaiseksi kyseisen ilmanvaihtojärjestelmän puhtaan ilman tuotto ilman merkittäviä muutoksia tähän ilmanvaihtojärjestelmään. Ja tuossa oikealla on kuvattu sitten ihan rehvan COVID-laskurin mukaisesti luokkahuonetilanne, jossa ajan kuluessa infektio todennäköisyys laskee jopa 1/5 tällä kyseisellä ratkaisulla.
Ehkä huomioon vielä, että tämä kyseinen ratkaisu on myös tuotteistettu kaupallisesti niin kuin kaupalliseen muotoon. Kohdeilmanvaihdon osalta mielestäni meillä on paljon opittavaa teollisuusilmanvaihdosta. Tässä on esimerkki, jossa on elintarviketeollisuudesta, jossa on käytetty pelkkää yleisilmanvaihtoa vasemmalla yläkulmassa, sekä sitten erityyppisiä kohdetuloratkaisuja. Ja oikeassa alakulmassa on ratkaisu, jolla altistusta on saatu vähennettyä jopa yli 70. Altisto on vähentynyt 70% noin karkeasti, ilman että ilmamääriä on lisätty tässä ratkaisussa. Ja sitten hieman, sanotaanko näin, sovellettu tätä asiaa tuoreessa tarkastelussa hississä ilmajaon kehittäminen sekä tulo- ja poiston osalta. Se on se maltillinen ilmanvaihdon kasvattaminen. Ja tässä vasemmalla alhaalla on kuvassa tilanne, jota on simuloitu CFD-mallilla sekä DES-mallinnuksella, jolla pystytään yksittäisten hiukkasten liikeratoja seuraamaan. Eli punainen henkilö on yskässyt tässä tilanteessa ja sitten tarkasteltu hengitysilmassa leviävien hiukkasten pitoisuutta. Ja verrattu sitä lähtökohtana jo hyvällä ilmapainolla varustettuun hissiin. Ja tässä tapauksessa sanotaan aika perinteisellä ratkaisulla voitiin huomattavasti vähentää aktiivisesti hiukkasten pitoisuutta sekä samalla lisäämään lämpöviihtyvyyttä. Ehkä kommenttina tähän vielä, että hissit, niitä ehkä pidetään haasteellisina ympäristöinä, mutta sitten taas altistuksen näkökulmasta tämä hississä vietetty aika on hyvin lyhyt, puhutaan ehkä minuutista jopa alle. Ja siltä osin sanotaanko se tartunta todennäköisyyden osalta laskee sitä niin kuin tilannetta huomattavasti. Ja siellä myös käytetään tyypillisesti sanotaanko varotoimenpiteenä maskeja. Sitten tässä on esimerkki perinteistä sekoittavalla ilmanvaihdolla toteutetusta toimistoratkaisusta ja alempana sitten tänne pandemiaturvallinen toimisto, joka hyödyntää tuloilmassa syrjäyttävää tuloilmaa ja sitten kohdepoistoratkaisuja. Huomataan, että tässä niin hiukkaspitoisuus on niin kuin selkeästi pienempi, vaikkakin nämä kohdepoistot ei tässä vielä täydellisesti toimikaan. Maskeja on myös sivuttu. Maskit on kuitenkin tehokas tapa vähentää sitä emissiota. Tässä on ihan tuore tutkimus, mihin itsekään en ole vielä ehtinyt tutustua, mutta kuvastaa sitä, että niillä on tässä kokonaissuojautumiskonseptissa merkittävä rooli. Mutta toisaalta mieluumminhan sitä olisi ilman maskia. Ja siinä mielessä näkisin, että ensisijaisesti pyrittäisiin taloteknisellä sisäympäristöratkaisulla vaikuttamaan asioihin. Ja jos tarve on, niin sitten otetaan maskit avuksi. Sitten yksi asia, mikä haluaisin ehdottomasti nostaa tässä on energiatehokkuus ja kestävä kehitys. Tässä on muutamia esimerkkejä lämmönvaihtimien eri tyypeistä ja niiden hyötysuhteista. Kestävän kehityksen näkökulmasta ilmanvaihtoa pitäisi pikemminkin vähentää. Ja sitten toisaalta infektioturvallisuuden näkökulmasta tilanne on hyvinkin erilainen. Eikä tämä vaatii uusia teknisiä ratkaisuja. Ja mä nostaisin tänne kiertoilman käytön lisäämisen nykyisestä yhdeksi mahdollisuudeksi, mutta myös energiatalteenoton entistä laajempi käyttö ja sanotaanko entistä tehokkaampien ratkaisujen kaupallistaminen.
esimerkiksi hyödyntämällä lisääviä valmistusteknologioita, joilla voidaan päästä jopa yli 90% hyötysuhteisiin. Ja toinen asia, mikä haluan nostaa tässä on kustannukset. Siihen liittyvä niin kustannushyöty ajattelussa ollaan vielä aika sanotaanko alkutekijöissä niin pandemiaturvallisuuden näkökulmasta. Tässä on esimerkki puhdasilmajärjestelmien vertailusta pienhiukkasten aiheuttamien sairauspoissaolojen osalta, mitä hyötyjä, miten niiden vähentämistä saadaan hyötyjä verrattuna sitten erilaisten puhdasilmajärjestelmien investointeihin. En lähde tätä yksityiskohtaisesti avaamaan. Järjestelmä A on referenssit, on tyypillinen toimisto. Ja sitten siinä on vertailtu erilaisten ratkaisujen kuluja ja toisaalta sitten hyötyjä tähän referenssiin verrattuna. Ja ehkä nähdään, että ne voi olla sekä plussalla että miinuksella riippuen millä tavalla ja mitä järjestelmiä on hyödynnetty. Mutta sanotaanko, että tämän tyyppistä niin kustannusarviointia niin toivoisin vahvasti mukaan myös tähän terveysturvallisuuteen. Yhteenvetona laaja yhteistyö pandemioiden torjunnassa, näen sen ensiarvoisen tärkeäksi. Ja sisätilan terveysturvallisuus vaatii uutta ajattelua, siinä mielessä tekemistä on paljon. Ja tutkimukseen perustuvat ratkaisut auttavat ulos nykyistä pandemiasta ja torjumaan uusia. Ja tosiaan tehokkaita teknologioita on jo saatavilla, tai sitten niitä on aivan tulossa markkinoille. Mutta niiden käyttöönotto edellyttää myös kannustimia. Et mä vähän epäilen, että pelkästään markkinaehtoisesti niiden laaja käyttöönotto voi jäädä vajaammaksi. Ja muutos on tehtävä vastuullisesti ja kestävän kehityksen mukaisesti. Mulla oli aika monta, sanotaanko simulointeihin liittyviä kuvia, niin tässä on muutama kuva myös kokeista fasiliteetissa, jossa pystytään monipuolisesti tekemään erilaisia määrityksiä. Ehkä tutkimuksellisempaa makuun tuossa on tällainen yskäisevä robotti, joka on yhteistyössä Tampereen yliopiston kanssa toteutettu. Kiitos Hannu esityksestä. Ja nyt meillä on vielä yksi esitys ennen tätä meidän moderoitua keskustelua. Ja Jari Erkkilä Tamlink Oy:stä, operatiivinen johtaja siellä, niin esittelee meille sisäilman tietoturvallisuuden liiketoimintamahdollisuuksia. Ole hyvä. Joo, terve vaan. Tosiaan Erkkilä Jari ja täältä Tamlinkista on, ja Tamlink toimii tässä koordinaattorin roolissa tässä sisäilmaekosysteemissä ja myöskin tässä mystisessä E3-projektissa, joka tuossa on viitattu. Kerron näistä kahdesta vähän tässä lopuksi. Ehkä kuitenkin aloitan tämmöisellä asialla, mikä tämä kalvo oikeastaan on sama asia, mitä Hannu tuossa näytti lopuksi tarkemmin, mutta että lähtökohtaisesti tietysti tämä sisäilma, miksi se on tärkeää, niin mehän ollaan tietysti sisätiloissa 90% ajastamme, ja toisaalta siihen sisätilan ilmanvaihtoon ja ilmanlaatuun me voidaan vaikuttaa. Ja kuten Enni tuossa toi esiin, niin se altistuminen sisätiloissa tietysti todennäköisempää on. Ja tosiaan tämä oikeanpuoleinen kuva kertoo vähän yleisemmällä tasolla toi, mikä Hannun tarkka taulukko äsken tuossa lopuksi oli. Eli ne kustannukset on hyvin tärkeä asia, ja tietysti henkilöstökustannus on tämmöisessä rakennuksessa on se kaikista suurin. Että jos nyt ajatellaan jotakin operaattoria, joka jossakin kiinteistössä toimii, niin henkilöstön hyvinvointi siinä tilassa on tietysti se kaikista tärkein asia. Se on 90% kustannuksista, niin jos me voidaan sitä parantaa, niin tilanne helpottuu. No, liiketoimintapotentiaalista tietysti kaikki ymmärtää, että se on niin kuin globaalisti valtava, ja tietysti nyt tämän koronan myötä tämä on noussut hyvinkin niin kuin vielä framille, kuten tuossa jo aikaisemmin joku totesikin. Ja
itse asiassa tämäkin kalvo on tehty ennen korona-aikaa ja tämä tilanne on tietysti vielä tästä muuttunut. Mutta ehkä tämä yhteistyö, niin tämä kuva nyt on tämmöinen taiteellinen näkemys jostakin sisätilasta ja koitetaan niin kuin viestiä tällä kuvalla sitä, että jotta tämmöinen tila on turvallinen, niin me tarvitaan monenlaisia ratkaisuja, teknisiä ratkaisuja, joita tuossa nyt on vähän listattu, eli siellä on erilaista ilmanvaihtoa, ilman suodatusta, ilman puhdistimia voi olla erillisiä, tilojen vuodot, painesuhteet, kaikki pitää olla hallussa, pintamateriaalit. Ja kuten Pia toi esiin, niin tämä tavallaan uutena tämmöisenä asiana on nämä saastuttavat ihmiset. Myöskin sitten ehkä, mikä tässä nyt ei ole listattuna, niin on myöskin se ihmisten käyttäytymiset. Eli tavallaan tämä yhteistyö tämmöisten ratkaisujen tekemiseen on niin kuin hyvin tärkeässä roolissa. Eli me ei voida niin kuin optimoida jotakin yhtä teknologiaa tai laitetta tämmöisessä tilassa, vaan se kokonaisuus pitää olla hallussa. Ja tämä on oikeastaan ollut se niin kuin lähtökohta myöskin tämän sisäilmaekosysteemin käynnistämiselle. Tämä on käynnistynyt ennen koronaa 2018 ja nimenomaan tuomaan tämmöisen alustan erityisesti yrityksille, mutta myös tutkimuslaitokset tässä on mukana, jotta on niin kuin helpompi tehdä yhteistyötä. Ja tavoitteena tällä ekosysteemillä nyt on tosiaan tuoda tämmöinen helposti käytettävä alusta, mihinkä yritykset voi liittyä, tutkimuslaitokset ja ylipäätään kaikki toimijat eri organisaatioista. Ja lähtökohtaisesti tämä on Business Finlandin tämmöinen yksi kasvumoottoreista. Tarkoittaa sitä, että meillä on tietysti Business Finlandin kanssa läheinen yhteistyö ollut alusta asti ja myöskin tavoite on sitten generoida tämmöisen yhteisen liiketoiminnan lisäksi niin myöskin tämmöisiä vähän kauemmas katsovia hankkeita ja projekteja, yhteisprojekteja, joista tässä nyt esittelen kohta tänne E3. Mutta myöskin sitten hyvin tärkeänä tavoitteena tällä IAQ-ekosysteemillä on se kansainvälinen liiketoiminta ja nimenomaan yhdistää yritysten erilaisia ratkaisuja yhdeksi kokonaiseksi tarjoamaksi. Nyt tässä näiden IAQ-toimintojen kautta on ymmärretty se, että hyvin paljon on tuolla kansainvälisillä markkinoilla tarve sellaisen isompien kokonaisuuksien hankintaan ja siinä mielessä tämmöinen suomalaisten teknologioiden ja tuotteiden yhdistäminen on niin kuin aika perusteltua. Ja toisaalta myöskin muistetaan se, että kuten tuossa nyt tuli esiin jonkun esityksessä tänään, että suomalainen niin kuin sisäilman laadun osaaminen on hyvin korkealla tasolla. Meillä on tosi kovaa teknologiaa, mitä voidaan niin kuin globaalisti hyödyntää. Ja nyt tämä korona-aika tietysti tätä mahdollisuutta niin kuin lisää. Tässä on ihan tämmöinen yleiskuva tästä meidän ekosysteemin osapuolista, joita tällä hetkellä on. Tämä on siis avoin kaikille suomalaisille yrityksille ja sitten meillä on näitä, jotka on tuossa sisäkehällä tämän hetken partneriyritykset. Ja sitten tuolla ulkokehällä on vähän listautu tämmöisiä sekä suomalaisia että kansainvälisiä erilaisia niin kuin verkostoja, mihinkä IAQ:lla on nyt sitten niin kuin yhteyksiä. Ja tietysti ajatus on myöskin esimerkiksi vaikka rakennella tämmöisiä EU-hankkeita, mitä tälläkin hetkellä tuossa vireillä on. Nyt vielä vähän tarkemmin, eli ajatus on ollut alusta asti se, että meillä on vähän erityyppistä osaamista tässä, ja tämä laatikosto varmaankin tulee tässä nyt sitten jatkossa lisääntymään, eli erilaisia ratkaisuja on tarjolla tämän IAQ:n kautta, sekä erikseen että yhdessä. Ja jatkossa nyt tietysti tämä korona on tuonut sen, että meidän on niin kuin syytä vähän laajentaa tätä IAQ:nkin fokusaluetta. Ja tietysti tämä terveysturvallisuusnäkökulma tähän nyt halutaan tuoda jatkossa vahvemmin mukaan, koska nähdään tällä hetkellä niin kuin se mahdollisuus luoda tämmöistä KV-liiketoimintaa siihen perustuen. Ja IAQ:n tavoitteena on tietysti nyt koota parhaat osaajat yhteen ja sitä kautta niin pystyä vaikuttaa. Ehkä tuossa säädösten muuttaminen tai sanotaan ymmärryksen lisääminen, niin
niin ajatus on siinä se, että nyt tällä hetkellä meillä on esimerkiksi tilanne, että meillä on teknologioita tarjolla, mutta me suljetaan kaikki ravintolat tai ei suljeta yhtään ravintolat. Voisiko meillä olla vaikka joku ratkaisu, joka niin kuin todentaa, että joku säädös sellainen, että se hyväksyy tietynlaisen todennetun teknologian, joka sitten tuottaa jonkun tilan eri tasolle kuin jonkun toisen tilan. Niin tavallaan, että se on niin kuin monta muuttujaa, mitä tämmöinen IAQ:nkin puitteissa voidaan sitten koittaa niin kuin vaikuttaa. Sitten tämä, mä käyn nyt aika nopeasti tässä läpi, mulla on vissiin vähän aikataulusta perässä. Niin sitten tämä projekti, mistä nyt tässä on puhuttu, tämä E3, niin on tuossa sen nimi, Excellence in Pandemic Response and Enterprise Solution, on tämmöinen Business Finlandin Co-Innovation-hanke, 12 miljoonaa on budjetti, eli aika iso kokonaisuus, 2,5 vuotta aikaa. Tässä on mukana yrityksiä ja tutkimuslaitoksia hyvin laajasti, eli hyvin pitkälle koottu suomalainen tutkimusmaailma tähän osaajat, kuten nyt tästä tänään on kuultu esimerkiksi niin kuin Ennin esityksessä nähtiin, että meillä on tämä lääketieteellinen osaaminen tässä ihan Suomen huiput mukana, myöskin sitten sisäilma- ja talotekniikka puolelta, niin koitetaan tällaisella poikkitieteellisellä konsortiolla nyt sitten hakea näitä ratkaisuja. Ja oikeastaan tämä on se tausta tai alkukalvo, millä silloin viime vuonnahan tämä hanke käynnistyi, niin viime vuoden joskus vuosi sitten suurin piirtein, niin tällaisella kalvolla niin kun tätä asiaa lähestyttiin Suomessa, kun tässä todettiin, ja aluksi ei tätä ennihän sen taas todeta, että tätä ilmalevitteisyyttä ei oikein niin kuin Suomessa uskottu, globaalilla tasolla se ehkä ymmärrettiin aikaisemmin. Niin tässä nyt vaan tällä kuvalla halutaan osoittaa, että näitä tartuntareittejä on useita, Enni näitä kertoo jo vähän ehkä tarkemminkin, ja nyt sitten tämän E3 tavoite on niin kuin katkaista näitä reittejä, tai reitit kaikkikin, ja siinä nyt tarvitaan monenlaisia teknologioita. Tämä ilmalevitteisyys on yksi, ja tietyllä tavalla niin sen tarkempi ymmärtäminen, kuten tuossa nyt asiantuntijoiden esityksessä tänään kuultiin, niin se ei ole niin yksioikoista, vaan että voi olla etäisyyksillä ja viruskoolla ja niin edelleen, tai hiukkaskoolla merkitystä. Mutta tämä on ehkä niin se tavoite, ja tässä nyt on ehkä yksi kuva, joka koittaa kertoa tämän hankkeen ytimen tai tavoitteen. Ja jos ajatellaan, että tuossa yläpuolella näkyy nämä tutkimustyöpaketit, joita on 7 tai 6 oikeastaan varsinaisia työpaketteja. Ja eli hyvin mennään niin kuin eri näkökulmista. Me tutkitaan ihan sen viruksen tartuttavuutta, montako virusta tarvitaan. Simulointia tehdään vahvasti. PP4 yritetään hakea näitä monitorointivälineitä sille, että voidaanko me jollakin keinolla saada se virus kiinni. Ja tämä hankehan ei ole mikään pelkkä koronahanke, vaan että tämä katsoo patogeeneja jatkossa vähän laajemmin, että me koetettaisiin rakentaa malli ja toimintakonsepteja sille, että kun tällainen tulee, niin miten sitten pitää toimia. Kuten Pia sanoi, että meillä pitää jatkossa olla sellaisia älytaloja, että ne jo huomaa itse tämmöisen viruksen saapuneen ja rupeaa toimimaan jollakin lailla. Ja sitten tässä alapuolella on nämä yritykset, eli tähän on koottu myöskin suomalaisia yrityksiä vähän eri niin kuin osaajilla, osaamistaustoilla ja tuotteilla. Ja nyt yhdessä sitten tämä hanke koittaa tämmöisten use caseien kautta, eli nämä use caseit on tämmöisiä konkreettisia kohteita tässä projektin sisällä, joiden puitteissa sitten koitetaan rakentaa ihan sitten tuonne kansainvälisille markkinoille erilaisia terveysturvallisuusratkaisuja. Tuossa vielä ehkä toisenlainen kuva. Mutta ehkä tässä on niin kuin hyvin nopeasti käytynä nämä 2 tällaista yhteistyöalustaa ja web-sivut vielä. Tämä pandemicresponse.fi on tämän E3 web-sivu ja se on nyt vasta avattu, mutta sitä kannattaa seurata, että sinne yritetään saada sitten tämmöistä julkistettavaakin tietoa. Tietysti some on aika vahvasti myös tässä käytössä. Ja IAQ tietysti yritykset, suomalaiset yritykset, tervetuloa keskustelemaan, jos haluaisitte tulla tähän mukaan. Kiitoksia. Kiitos erittäin paljon, Jari. Ja nyt laitetaan meillä tuo
keskustelu käyntiin. Eli meillä on ollut tässä nyt aika kattava tarjonta eri näkökulmista asiantuntijoiden esityksiä, ja nyt meillä on sitten tosi paljon kysymyksiä teille. Ja mä haluaisin, ennen kuin mennään noihin kysymyksiin, niin vielä toivottaa tervetulleeksi tähän paneelikeskusteluun Jukka Vasaran Granlundilta, tervetuloa, ja Hanna Leppäsen THL:ltä, tervetuloa Hanna myös. Kiitos. Ja sitten meidän esiintyjät myös jatkavat tässä paneelissa. Eli mä laitan sinänsä nyt tämän materiaalin tästä pois, että me saadaan hyvä kuva näihin meidän panelisteihin. Ja lähdetään käymään läpi näitä kysymyksiä. Otetaan ensin pari tämmöistä kysymystä, mitä meillä oli vähän siinä meidän kutsussakin jo esitetty. Eli voimmeko varautua paremmin uusiin pandemia-aaltoihin? Miten rakennuksia tulisi muuttaa terveysuhkien ehkäisemiseksi? Tämmöinen helppo, hieman laajahko kysymys. Ajattelin, että jos vaikka Miimu vastaisi tähän omasta puolestaan ensin ja sitten vaikka Jukka sen jälkeen. Joo, kiitoksia. Voidaan ja tietysti pitääkin niin kuin varautua. Eli tavallaan niin kuin ihan ensimmäisenä tietysti perusasiat kuntoon, että varmistetaan, että siellä se ilmanvaihto ja ilmansuodatus toimii hyvin. Mutta sitten samaan aikaan myös niin kuin varautaan siihen muuntuvuuteen ja ehkä siihen lisätarpeeseen, että me tarvitaan niitä siirrettäviä puhdistimia esimerkiksi silloin, kun tilanne tulee pahemmaksi. Eli siinä mielessä tavallaan tarvitaan myös sitä niin kuin varautumista esimerkiksi ihan tämmöisillä yksinkertaisilla sähköpistokkeilla ja sitten myös niin kuin tilan jakamisessa, että ei tarvitsisi olla niin isoja tiloja sitten ja pystyttäisiin hallitsemaan sitä ihmisten niin kuin liikkumista. Ja sitten tämä menee tietysti ihan layoutteihin ja tuli tuossa hyvin siinä Ennin esityksessä myös siitä, että miten saadaan ihmisiä, että ne tartuttavat ihmiset ei ole liian kauan yhdessä tilassa, että myös sitten ihan tämmöistä niin kuin tilasuunnittelua ja logistiikkasuunnittelua sitten esimerkiksi sairaalan rakennuksissa, että se sujuu se prosessi mahdollisimman hyvin. Joo, ihan hyviä nostoja ja tämä ilmanvaihdon toimivuus, se, että se oikeasti toimii, tietysti se, että silloin kun suunnitellaan, rakennetaan, niin tulisi huomioitua sitten myöskin ehkä enenevässä määrin niin kuin ilmamääriä. Se on kuitenkin tullut selkeästi esille tässä, että laimentamalla näitä viruksia, mikrobeja, partikkeleita, niin sillä me hallitaan sitä, jolloin ilmanvaihdon määrät ja sen kokonaisvaikuttavuus tulee isoon merkitykseen. Sitten ihan se, että me pystytään niin kuin jotenkin myöskin tunnistamaan sitä, että kuinka hyvä se meidän ilmanvaihto on. Nyt on varmaan todettu näin, että CO2-mittaus on tällä hetkellä paras indikaattori, myöskin aika halpa, jolla me pystytään sitä seuraamaan. Erilaiset digitaaliset ratkaisut, joilla voidaan osoittaa sitä myöskin sitä tilaturvallisuutta. Nämä on semmoisia keskeisiä asioita ja kyllä sitten ihan siis kosketustartunnan vähentämiseksi ne käsien pesuhygienian niin kuin mahdollistaminen mahdollisimman hyvin ja ehkä siinäkin niin kuin voisi miettiä vielä sitten ihan tämmöisiä digitaalisia ratkaisuja, että koska yllättävää kyllä, niin aika monet ihmiset vaikka vessassa käydessään niin jättävät pesemättä kädet, joka on niin kuin täysin käsittämätöntä, mutta näin vaan tapahtuu ja olisiko siinäkin joku tämmöinen digitaalinen huomautus sitten ystävällisesti, niin että tämmöisiä asioita me on mietitty, että esimerkiksi tuossa E3 niin koetettaisiin niin kuin kehitellä eteenpäin ja vaikka tuotteistaakin. Tässä lyhyesti. Kiitos erittäin paljon. Mietitään sitten seuraavaksi vähän, että voidaanko tämmöinen muutos sitten tehdä kustannustehokkaasti ja kestävän kehityksen mukaisesti. Että mitä muita hyötyjä näillä ratkaisuilla voitaisiin sitten saavuttaa? Me laitetaan tämä kysymys nyt ensin Hannulle ja sitten sen jälkeen Hannalle, jos sopii. Joo, osaltaan yritin vähän näitä asioita nostaa tuossa esityksessäni. Että kustannuksiahan näistä toki syntyy. Että se on varmastikin selvä asia, mutta mä ehkä haluaisin kääntää sen enemmän tämän hyötyajattelun puolella, että minkä tyyppisiä niin kuin hyötyjä näistä saavutetaan ja onko ne hyödyt sitten suurempia kuin sanotaanko kustannukset koko yhteiskunnan ehkä näkökulmasta, mitä voi esimerkiksi
pandemiaa aiheuttamien sulkutilojen tai muiden takia tullaan. Ja sitten tähän hyötyyn mä haluaisin vielä lisätä, että tietenkin tämä pandemian turvallisuus on niin kuin nyt noussut esille ehkä uutena, mutta sitten sanotaanko näillä ratkaisuilla, mitä tässä on päivän aikana käyty läpi, niin niillä voidaan myös paljon muita asioita kohentaa. Puhutaan vaikka ilmanlaatuun liittyvien pienhiukkastien ja niiden terveysvaikutuksista sisäympäristöissä, puhutaan vaikka lämpöaaltojen hallitsemisessa integroiduilla ratkaisuilla. Tai sitten ihan näiden sick building syndrome, eli kosteusvaurioituneiden tilojen aiheuttamista haitoista, niin mä ehkä kannustaisin tämmöistä niin kuin kokonaisvaltaisempia ja niin kuin uusia työkaluja sen kustannusten ja hyötyjen arviointiin. Mutta kyllä se edellyttää myös, näkisin, uutta tekniikkaa. Joo, jos minä jatkan tästä, niin tosiaan pandemiathan on läpi aikojen muuttanut rakennettua ympäristöä. Mietitään vaikka tällaisia tuberkuloosiparantoloita, joissa oli isoja ilmavia parvekkeita. Ja kyllä meidän tästäkin pandemiasta täytyy oppia ja miettiä just nimenomaan niitä energiatehokkaita ja ympäristöystävällisiä rakennuskeinoja. Ja varmasti paljon kehittämistyötä on tehty, mutta sitä tarvitaan lisää, samoin tutkimustyötä ja ihan näitä sitten miten ne viedään käytäntöön. Ja tosiaan energiatehokkuuden näkökulmasta niin varmasti nuo älykkäät rakennukset, joissa sen tarpeen mukaan lisätään ilmanvaihtoa, niin ilman että se perus sisäilma siitä kärsii, niin ne voi tulla hyväksi ratkaisuksi. Ja näin sisäilmatutkijana niin toki ilmanvaihdolla ja ilmanpuhdistusmenetelmillä puhdistetaan ja vähennetään näitä erilaisia tosiaan hiukkasmaisia, myös kemiallisia ja mikrobiologisia epäpuhtauksia. Mutta tärkeää on muistaa se, että mikäli siellä on joku tällainen esimerkiksi mikrobilähde, kosteusvaurio, niin toki se tulee aina korjata. Mutta kyllä hyvä sisäilman laatu niin tehostaa myös oppimista ja työskentelykykyä ja sitä kautta voidaan saada näitä kustannustehokkuutta korjattua. Kiitos. Kiitoksia Hannu ja Hanna. Sitten sellainen varmaan, joka kiinnostaa ihan tälleen henkilökohtaisellakin tasolla aika monia, eli nämä rajoitukset. Niin mitä mieltä olette, että voitaisiko näitä rajoituksia jollakin tavalla niin kuin joidenkin poikkeusten osalta turvallisesti poistaa tai vähentää? Tämä kiinnostaisi kuulla Enniltä ja myös Hannalta tähän kommentit. No, kysymyshän on aika paljon poliittinen, jota toki en halua ottaa kantaa, enkä ole siihen oikea ihminen. Et varmaan jos me mietitään niin kuin puhtaasti lääketieteen ja tutkimuksen kannalta, niin kyllähän niin kuin, tämän hetken luokitteluhan on hirveän kategorinen, eikä niin kuin katso niinkään rakennuksia, vaan on niin kuin valittu enemmän sitten kategorisesti, että mitä rajoitetaan ja minkä verran ja mitkä on suuren riskin toimintaa ja mikä on pienen ja keskisuuren riskin, eikä ne huomioi sitä, että onko kyseessä matala, pieni, tiukkaan ahdettu ravintolatila vai moderni, niin kuin nykyaikaisella ilmanvaihdolla korkea rakennus, jossa on paljon ilmavolyymiä ja sitä kautta niin kuin varmasti pystyttäisiin se, että pystytäänkö sitä konkreettisesti niin kuin tässä vaiheessa toteuttamaan ja niin kuin kesken pandemian, niin se on varmaan ollut se iso niin kuin ongelma siinä, että miten sitten lähtee määrittämään sitä turvallista sisätilaa ja mitkä vaikka on ne ilmanvaihtokertoimet tai mitkä on ne tarvittavat turvatoimet, että nythän me ollaan herätty siihen, että meillä on hyviä arvauksia ja se tutkimus kertyy pikkuhiljaa. Mutta jos me mietitään, että meille tulee varmasti seuraava pandemia ja se tulee meidän elinaikana, niin nyt jos pystytään määrittämään tietynlaisia niin kuin turvarajoja ja algoritmeja niin rakennuksille, ihmisistä, ihmisvirrasta, ehkä just näitä ja myöskin ihmisten henkilökohtaisia ominaisuuksia, ymmärtämään, miten henkilökohtaiset suojaimet toimii, niin, ja miten ylipäätänsä me pystytään sitten nopeasti seuraavien uusien patogeenien, taudinaiheuttajien myötä, niin kuin, miten me voidaan nopeasti määrittää, että miten ne leviää, niin kyllä varmasti niin kuin jatkossa se pystyttäisiin niin kuin rajoittamaan hirveän paljon tarkemmin.
verrattaessa siihen, että me pystytään nykyään analysoimaan ihmisten genetiikkaa ja hoitamaan niitä niin kuin kohdennetusti, niin mä näkisin, että seuraavassa tai sitä seuraavassa pandemiassa näin voisi myöskin tehdä rajoitusten kanssa. Joo, veit sanat suustani, Enni. Eli kyllä niin kuin näiden rajoituksien tarkoitushan on ollut kontaktien vähentäminen ja sitä kautta leviämisen ehkäiseminen. Ja nyt kun mietitään tätä tautitilannetta, niin se on hyvin erilainen eri puolilla Suomea. Että siellä pääkaupunkiseudulla tämä tartuntahuippu alkaa ilmeisesti kääntyä laskuun, ja jolloin täytyy tietysti miettiä näitä rajoituksen lieventämisiä ja poistamisia. Mutta se on tärkeää tosiaan, että niitä ei tehdä ainakaan kerralla. Että pystytään selvittämään, että jos joku rajoitus poistetaan, niin lisääntyykö tautitapaukset kiihtyvästi ja tarvitaanko mahdollisesti sitten vetää käsijarrua seuraavien rajoitusten poistumisen kohdalta. Mutta tosiaan tärkeää, kuten Enni sanoi, on miettiä sitä tilannetta ja tilaa ja miettiä sen riskiä. Että ei voida miettiä pelkästään, että mikä on esimerkiksi aktiivisuusäänen käyttö siellä tilassa, vaan myös siellä sitä ilmanvaihdon tehokkuutta, pystytäänkö sillä riskiä vähentämään, onko sinne hankittu erilaisia ilmanpuhdistusmenetelmiä. Ja toki täytyy muistaa, että myös edelleen näillä henkilökohtaisilla suojautumiskeinoilla, kuten tiiviitten maskien käytöllä, voidaan itsekin ehkäistä tartuntoja. Ja tosiaan tärkeää on, että tästä otetaan oppia ja tulevaisuuteen kehitellään niitä menetelmiä, hyvää ilmahygieniaa, että sitten mahdollisesti tällaisiin rajoituksiin ei päädytä, tai ainakin ne ovat lievempiä. Kiitos erittäin paljon. Sitten mä ajattelin, että voitaisiin ottaa sieltä meidän yleisöltä sinne meidän chattiin on tainnut tulla vähän mielenkiintoisia kysymyksiä myös. Niin Aku, voisitko sä sieltä nostaa pari kysymystä ja kertoa myös, kenelle haluaisit sitten osoittaa näitä kysymyksiä? Ole hyvä, Aku. Kiitoksia. Ehkä ensimmäinen tuommoinen tärkeä, johon Enni on jo vastannutkin, mutta voisi olla yleisempäänkin keskusteluun, eli minkälaista näyttöä ilmalevittäisyydestä on. Ja ennen kaikkea se, että ilmalevitteisyys olisi merkittävin koronan leviämisreitti. No, mä varmaan sanoisin, että se, että mitään sanoo ikinä ehdottomasti, niin on aina tieteessä vaikea, mutta sanoisin, että merkittävä ja jopa merkittävin. Ja tällä hetkellä varmaan se isoin tutkimus laitoinkin teille yhden julkaisun, joka on tällainen koottu 10 faktaa, mikä tukisi ilmalevitteisyyttä. Toki siis me ollaan saatu, tai maailmalla on saatu tartuttamiskykyisiä viruksia kiinni ilmasta, joka viittaisi siihen, että ne virukset ovat ilmassa. On yksittäisiä keissejä, niistä on yksittäisiä julkaisuja. Sen lisäksi me ollaan paljon on tieteessä saatu, ja mekin ollaan saatu kiinni niin kuin kaukaa potilaasta PCR-positiivisia näytteitä, eli ne virukset kyllä niin kuin leviää, ja niitä on esimerkiksi ilmanvaihtokanavista ja filtreistä saatu kiinni, joka niin kuin viittaisi siihen, että ne siellä ilman mukana matkustaa, kun ne sinne ilmanvaihtoon päätyy. Eläinkokeista on saatu aika paljon hyvää näyttöä. Sekä se syyrialaisen hamstereiden, minkä mäkin teille näytin, että sitten on paljon muuta eläinkoen näyttöä. Sen lisäksi on tällaisia keissejä, joissa esimerkiksi on ollut tosi kaukana toisistaan olevat ravintolaseurueet, jotka ei ole koko tilaisuuden aikana kohdannut, jotka sitten on saanut just tällaista samaa geneettistä perimää olevan viruksen. Eli sinänsä voidaan todeta, että he olisivat niin kuin keskenään sen toisilleen siirtäneet. Eli paljon näyttöä, mutta toki se on niin kuin vähän niin kuin kasattu sieltä, täältä ja tuolta. Ja se sellainen niin kuin puhdas näyttö, että meillä olisi verrattu pisarat ja aerosolit ja ihmisillä, niin sellaistahan me ei tulla saamaan, koska me ei voida ketään tietyillä tautiannoksilla tai niin kuin virusannoksilla tartuttaa ja sitä mitata, se ei ole millään lailla eettistä. Mutta toki eläimillä tämän tyyppistä ollaan tekemässä ja jopa siinä E3-hankkeessa ollaan tekemässä, eli sitä myöten toivottavasti se näyttö vahvistuu ja se saadaan sitten niin kuin vietyä, approksimoitua myöskin ihmisiin. Sitten toinen kysymys, minkä haluaisin nostaa esille, on iso tila vai pieni tila? Eli miten tilan koko vaikuttaa ilmanvaihtoasioihin ja voidaanko esimerkkinä jalkapallohallia ajatella, että se olisikin käytännössä ulkotilaa, koska se tila on niin iso, mitä ilmanvaihtoasiantuntijat tähän kommentoivat? No jos minä vaikka ilmanvaihtosuunnittelun näkökulmasta
kerron tätä, että siis yleisesti ottaen, jos niin kun ajatellaan vaikka toimistotyöskentelyä, niin näkisin näin, että avokonttori on turvallisempi kuin koppikonttori. Ihan sen takia, että jos oletetaan, että siellä on yksi sairastunut ihminen isossa tilassa, mikä riski on sitten, että siellä muut sairastuu, on pienempi suhteessa, jos on niin kuin koppikonttori, jossa on niin kuin sanotaan nyt vaikka 2 tai 4 henkeä samassa tilassa, niin silloin riski on paljon suurempi. Toki sitten 1 hengen huone, niin siellähän ihminen on sitten turvassa silloin, kun siellä ei muita ole. Mutta sitten niin kun muutoin mitä isompi tila, niin se on silloin niin kun aina, jos siellä on yksi tai vähän sairastuttavia ihmisiä, niin se sekoittuu hyvin isoon ilmatilavuuteen ja sitä kautta niin kun se on aina turvallisempi se isompi tila. Tietysti siihen vaikuttaa sit vahvasti, että kuinka hyvä ilmanvaihto siellä on, että täytyyhän niitä saada sieltä pois. Mutta ei se kuitenkaan ulkotilaa, niin kuin esimerkiksi tämmöinen iso halli vastaa. Se on kuitenkin ulkona niin kun, tuulen ilmavirtaukset muut aiheuttaa niin isoa niin kun, ilmanvaihtuvuutta, että sitä on niin kun ilmanvaihtotekniikalla niin vaikea edes saavuttaa. Kiitoksia. Oliko siellä Aku vielä? Otetaan vaikka lopuksi sitten vielä sieltä yleisöltä lisäkysymyksiä ja mennään nyt sitten, jatketaan vähän tästä vielä näitä, mitä tänne oltiin ajateltu, niin mitäs mieltä te nyt olette näistä säädöistä? Säädöksistä ei nyt ehkä tänään ole puhuttu niin paljon, mutta sitä on niin kuin nostettu aina siellä täällä vähän, että säädöksillä on merkitystä erilaisiin tähän kehitykseen, niin mitä mieltä olette siitä? Tähän voisi vastata vaikka Jukka, mutta ehkä myös Jari sitten myös tuommoisen niin kuin yhteiskehittämisen näkökulmasta, jos sopii. Joo, siis voisi sanoa, että tarvitaan säädöksiä ja niin kuin sen takia, että näyttää siltä, että ilman säädöksiä ei reagoida. Kerron esimerkin. Silloin kun tämä koronapandemia tuli, Granulilla kehitettiin hyvin nopeasti tämmöinen koronakatsastus, jonka avulla niin kun olisi pystytty tarkistamaan varsin edullisesti, sanoisiko rakennuksen ilmanvaihtojärjestelmän koronakatsastus. Me tehtiin niin kun, siinä valmisteluvaiheessa tämmöisiä koekatsastuksia, todettiin, että noin ehkä 20% tiloista tai rakennuksista on kunnossa. Eli tarvetta on paljon. Ja koulutimme paljon näitä katsastajia ja yllätyimme siihen, miten pieni kysyntä oli. Ja kun tätä keskusteltiin sitten joidenkin asiakkaiden kanssa, niin he vastasivat näin, että kun sillä ei ole mitään vaikutusta siihen, että saako he esimerkiksi ravintolaa pitää auki vai ei, tai liiketilaa auki tai ei, niin minkä takia he lähtisivät sitä niin kuin, tarkistamaan. Eli ei välitetä siitä loppujen lopuksi, että sairastuuko siellä ihmiset vai ei, vaan enemmänkin siitä, että voiko tiloja pitää auki. Ja kun se on viranomaisten käsissä, niin sen takia niin oikeastaan se ainut lähtökohta on se, että tarvittaisiin niitä säädöksiä. Joo, mä voin ehkä jatkaa ihan samoilla linjoilla, mitä tuossa nyt esityksessäkin viittasin, niin tietyllä tavalla näiden säädösten ihminen ja yritys varsinkin elää sillä tavalla, että minimitasolla toteutetaan se, mitä säädös sanoo. Mutta juuri se, että tietyllä tavalla tämmöisen säädöksen niin kuin resoluutio tai tällainen niin kuin tarkemmat erottelut tavallaan, että me voitaisiin niin kuin erottaa juuri tuo, mitä Jukka sanoi, että meillä olisi että joku ravintola toteuttaa tietyn säädöksen, niin silloin se voi olla auki, mutta jos ei se toteuta sitä, niin sitten se ei voi olla auki, mutta sillä voi saattaa toteuttaa jonkun perussäädöksen. Eli jotenkin tähän suuntaan pitäisi niin kuin viedä, eli tavallaan nyt kun meillä teknologiassa on niin kuin ratkaisuja tähän, niin se menee tietyllä tavalla hukkaan, jos ei meillä ole sitä säädöstä, koska liiketoiminta kuitenkin pohjautuu valitettavasti, voisiko sanoa näin, niin monesti siihen säädökseen. Ja jos mä vielä tähän vielä lisää, niin toi on varmasti niin kuin tärkeää, että säädökset vie niin kuin, ja on hyvä, että meillä on semmoinen turvallinen ja hyvä säädöstaso, mutta sitten samaan aikaan siinä säädösten laatimisessa on hyvä olla semmoinen niin kuin
tavallaan, että se jättää tilaa myös niille uusille innovaatioille, ettei se niin kuin määritä liian tarkasti esimerkiksi keinoja, että tietyn tyyppisillä suodattimilla voi tehdä, jos tuleekin uusia innovaatioita esimerkiksi suodatustekniikassa, että se on myös tärkeää tässä säädösmaailmassa, että se nähdään, niin kuin, että jätetään tilaa ja mahdollisuuksia uudelle kehittämiselle ja innovaatioille. Joo, ja tässä oikeastaan on ehkä se niin kuin kokonaisongelma, että nyt meillä tehdään poliittisin perustein näitä niin kuin, ratkaisuja tilojen sulkemisesta ja aukiolosta, kun se pitäisi perustua terveysturvallisuuteen. Minun näkökulma tähän asiaan olisi se, että tutkimukseen, mittauksiin perustuva niin kuin, semmoinen seuranta, kuinka hyvin tilat toimii, ja se voisi olla sitten inputti siihen, että onko tilat auki vai kiinni. Digitaalinen portsari ravintolan ovelle. Joo, ja jos vielä sopii jatkaa tästä, niin tässä on ainakin itselle noussut, sanotaanko ajatuksia, että olisiko syytä järjestää, sanotaanko tällainen monitieteellinen, monitoimijan joukosta koostuva ryhmä, joka voisi sitten toimia ehkä moottorina nimenomaan ne säädösten suuntaan ja tuoda sitä tarvetta esiin. Sanotaanko terveysturvallisuuden, mutta myös kokonaisvaltaisen riskienhallinnan näkökulmasta niin koko yhteiskuntaa ajatellen. Kiitos, hyvä. Ja saa tosiaan kommentoida kaikkiin näihin muihin kysymyksiin ihan vapaasti. Sitten meillä on tässä yksi vähän vielä erilainen kysymys, eli tullaanko puhdasta ilmaa pitämään yhtä merkittävänä asiana kuin puhdasta vettä, jotta rakennusten käyttö tällaisessa olisi mahdollista tällaisissa poikkeustilanteissa mahdollisimman normaalisti? Haluaisiko Miimu kommentoida tätä, ja mahdollisesti myös Hannu saattaisi olla kiinnostunut, ja muut myös saatte. Joo, kiitos. Ja kyllä mä näen, että puhdas ilma on niin sen merkitys korostuu entistä enemmän. Ja meillä tietysti Suomessa, kun meidän ulkoilma on vielä niin kuin varsin niin kuin raikasta ja puhdasta, niin sitä on helposti pidetty vähän itsestäänselvyytenä, mutta ei tarvitse lähteä kun tuonne Aasiaan, niin itse asiassa puhdas ilma on jo siellä niin kuin hyvinkin niin kuin merkittävässä osassa. Että kyllä mä näen, että se on semmoinen niin kuin kasvava ja tärkeä asia tietysti nimenomaan tämmöisissä pandemiatilanteissa, niin että me pystyttäisiin mahdollisimman normaalisti tekemään ja jatkamaan niitä toimintoja meidän työpaikoilla ja muissa tiloissa. Joo, jos kommentoisi tähän sitten, että mä toivoisin, että tässä niin kuin ei mennä aivan absoluuttisen pakkoon tämän puhtaan ilman niin kuin merkityksen todentamisesta. Ei välttämättä tarvitsisi toistaa esimerkiksi 1800-luvun Lontoon tai Manchesterin tilannetta, jos aivan pakon edessä sitten vesiviemäriverkostoa alettiin rakentaa. Et toivoisin, että tässä niin kuin tiede ja muutenkin ihmiskunta olisi vähän oppinut jo historiasta ja pystyisi sanotaanko jo hieman ennakoiden, sanotaanko nyt vaikka sitten seuraavaa pandemia-aaltoa ajatellen, niin ajattelemaan, että minkä tyyppisiä asioita nyt aidosti voidaan tehdä jo tässä vaiheessa varautumismielessä. Jos saan vielä pikkusen lisätä. Toki niin sisäilma on erittäin merkittävä asia. Ja kuitenkin tuo energiatehokkuudenkin kannalta meidän täytyy miettiä, että mikä on se epäpuhtauksien taso, johon me pyritään. Eli ihan steriiliä ilmaahan me ei haluta tuottaa, vaan pitää miettiä, että mikä on se sopiva taso, että mikä me pystytään sietämään, mutta toki mahdollisimman alhainen. Mutta steriiliin ihan ei ole tietenkään, eikä juomavesikään ole aivan steriiliä. Kiitoksia. Sitten mä voisin oikeastaan esittää ehkä Jarille sellaisen vielä vähän spesifimmän kysymyksen liittyen tähän yhteistyön kehittäminen tietysti merkittävä tämmöisissä ekosysteemeissä. Onko teillä siellä esimerkiksi sisäilmaekosysteemissä ja terveysalan asiantuntijat tiivisti mukana toiminnassa, ja jos ei, niin voisiko sitä yhteistyötä vielä mahdollisesti kehittää? Joo, kiitos kysymyksestä. Hyvä kommentti. Itse asiassa tuossa mun kalvossa taisi ollakin sitä vähän, että nyt tämä sisäilma, tämä IAQ, sisäilmaekosysteemi, niin
sehän on lähtenyt aika lailla perinteisestä sisäilmahallinnasta, mutta kuten nyt on tässä 2 vuoden aikana huomattu, niin tarvitaan vähän tätä terveysturvallisuuskulmaa mukaan. Ja siinä mielessä niin Business Finlandinkin kanssa on nyt keskusteltu, että me lähdetään sinne suuntaan sitä painottamaan. Ja se, että miten se nyt sitten tulee käytännössä tapahtumaan, niin varmasti niin kuin yhteistyötä erilaisten tahojen kanssa tässä tullaan tekemään. Mutta että ilman muuta niin kuin tämän tyyppisiä yrityksiä on jo nyt vähän mukana, mutta varmasti jatkossa mielellään nähtäisiin niitä lisää. Ja kuten nyt tuossa niin kuin toin esiinkin, että tietynlainen tämmöinen poikkitieteellinen yhteistyö, mikä nyt vaikka tässä E3 meillä tällä hetkellä on, niin se on nyt jo tässä ensimmäisen 2 kuukauden aikana, kun on tätä nyt ajettu ylös, niin huomattu, että kyllä tässä on niin kuin todella paljon tämmöinen keskinäinen tietojen vaihto, niin kuin hyvin hedelmällisiä keskusteluja tullut, ja insinöörit kuuntelee lääkäreitä, ja en tiedä onko toisinpäin, mutta niin siinä mielessä on syntynyt niin tosi mielenkiintoisia keskusteluja, ja sitä kautta niin kuin tilanteet ehkä lähtee ihan uudelle tasolle kehittymään. Joo, kiitos. Kuulostaa hyvältä. Mites oliko Aku siellä vielä? Joo, ei taida olla enää siellä Q&A:ssä kysymyksiä. Meillä on nyt tässä enää 4 minuuttia aikaa, eli me joudutaan ihan kohta lopettelemaan tämä tilaisuus. Katsotaan, jos mä vielä keksin täältä yhden kysymyksen, johon ihan kuka tahansa sitten voisi vastata. No ehkä tämmöinen yleinen kysymys vielä tämän loppuun teille kaikille, että miten varmistetaan, että terveysturvallisuuteen panostetaan järjestelmällisesti ja tehokkaasti myös sen jälkeen, kun tämä koronavirus on muuttunut tavalliseksi kausi-influenssassa tai sitten miksi se nyt sitten muuttuukaan, on osa jokapäiväistä elämää. Nyt saa kuka tahansa tähän tarttua. Mä voin vaikka aloittaa, ja varmaan siis se niin kuin iso asia on se, että pitää tutkia, jotta me tiedetään, että kannattaako panostaa ja mihin kannattaa panostaa, ja se pitää myöskin näyttää, ja meidän pitää siirtää sitä tutkimuksen painopistettä myöskin siitä niin kuin pelkästään koronasta ja pandemian hallinnasta siihen, että me pystyttäisiin näyttämään, että yleisesti esimerkiksi kausiviruksia ja niihin sairastuvuutta saadaan vähennettyä turvallisilla sisätiloilla, tai ihmisten suoritusteho, työteho nousee, ihmiset pystyy tekemään paremmin työnsä, pysyy muuten terveempinä, vältetään myöskin tällaisia pitkäaikaisia haittoja. Eli kyllä mä näen, että se tulee sieltä, että me ihan pystytään osoittamaan tämä hyöty. Ja kun me pystytään osoittamaan se hyöty sekä yksilölle että yhteiskunnallisesti, niin se paine sitten niin kuin uudistaa ja muokataan suurempi. Että niin kauan kun me ei pystytä sitä osoittamaan, niin silloinhan mekin ollaan common sense-uskomuksiin nojataan, vaikka siellä olisikin niin kuin ajatusta taustalla. Vielä näkisin, että tämä on tosi tärkeää tämä tutkimustieto ja sitä kautta se näyttö sitten oikeasti siitä vaikuttavuudesta, mutta minun kokemus on valitettavasti se, että sitä sääntelyä tai porkkanaa tarvitaan, jotta oikeasti toimitaan. Jostain syystä niin kuin vaan se tahtoo olla niin, että jos on investointeja vaativaa toimintaa, korjauksia, huoltoa, muuta, niin sitä ei tehdä. Hyvistä sääntelyistä minusta on niin kuin esimerkkejä se, että kun huoltokirjat tuli pakolliseksi, että ne pitää laatia, niin sen jälkeen niitä oikeasti ruvettiin tekemään vapaaehtoisuuden aikana, niitä tehtiin niin kuin varsin vähän ja erittäin merkittäviä tuloksia saatu. Energiakatselmustoiminta porkkanana, mitä siellä on niin kuin Motivan kautta tullut, on myöskin jo hyvä esimerkki siitä, että miten porkkana voi vaikuttaa. Että molempia minusta voisi niin kuin miettiä, että käytettäisiin, jotta oikeasti sitten saataisiin niin kuin vaikuttavuutta aikaan. Kiitos Jukka. Tämä oli oikeastaan aika hyvä tällainen vähän summerauskin tästä, koska meillä loppuu nyt aika. Mä kiitän teitä kaikkia panelisteja ja esiintyjiä. Äärimmäisen mielenkiintoinen aihe, äärimmäisen mielenkiintoinen keskustelu. Ja tämä keskustelu varmasti tulee jollakin tavalla jatkumaan ja työ tulee jatkumaan sekä tutkimuksen piirissä että ekosysteemeissä että yrityksissä että varmasti julkishallinnonkin puolella ja terveydenhoitopuolella, että tämä on niin kuin todella kompleksinen asia, mutta
mutta me ollaan varmasti niin kuin kaikki samaa mieltä siitä, että tämmöinen turvallisten sisätilojen luominen on ihan äärimmäisen keskeisessä roolissa. Oli se keino sitten mikä, ja keinojahan me ollaan opittu, että on hyvin paljon siihen. Mutta tosiaan kiitos kaikille ja jatketaan työtä ja tutkimusta ja viedään sanomaa vielä eteenpäin tästä. Kiitos teille ja kiitos yleisölle, kun jaksatte kuunnella tätä pakettia, mikä teille pystyttiin tarjoamaan.